Joo. Jes. Onko nyt mun vuoro? Kyllä ilmeisesti. On. Joo. Eli Öyrön luonnonhoidosta ja luonnostakin muutama sana tässä heti alkuun. Ja tosiaan tuossa näkyy Öyrö jostain vuodelta 2015 arvioisin tuosta puuston määrästä katsottuna. Ja suht samalta se edelleen näyttää, vaikka maatavitkin kun kulkee, niin näyttää erilaiselta. Ja mulla oli se 20 minuuttia aikaa, niin mä ryhdyn hommaan. Elikkä mennään nyt suoraan lyhyesti Öyrön luontoarvoista, niin ne nyt keskittyy niihin avoimiin paahteisiin, elinympäristöihin ja sitten niihin erilaisiin laitumiin sekä tuonne länsirannalla olevalle alueelle. Ja laitumihan sisältyy sekä paahdeympäristöjä että sitten noita merenrantaniittyjä ja nummia muun muassa. Mutta sen lisäksi siellä Öyrössä on myös tosi hienoja ne pihat, linnoitukset ja teiden varret, että siellä on semmoista niinku ruderaattia tai osittain myöskin ihan sitten ketoja ja luonnon niittyjä muistuttavia elinympäristöjä. Ja monet lajithan niin kuin viihtyy sekä ihmisen muokkaamissa että myöskin sitten tämmöisissä niin kuin ihan luonnon ympäristöissä siellä, missä niitä on säilynyt tai missä ne pysyvät ajassa tallessa. Ja sitten tosiaan metsilläkin on arvonsa, että noin 2/3 Öyröstä niin säilyy metsäisenä ja metsiä ylläpidetään jatkossakin ja ne saavat siellä olla. Ja vanheta rauhassa, ja niidenhän luontoarvot lisääntyvät käytännössä vanhenemisen myötä noin niin kuin yleisesti on tapana. Syitä arvoihin, niin tosiaan Öyrö sijaitsee tuo etelässä meren keskellä, niin monet hyönteiset, jotka tuolta etelästä tulee tai kaakosta ilmavirtausten mukana, niin ne huomaa tuon Öyrön tuolla viileän meren keskellä oleva kuuma läntti, ja sitten siellä sattuukin olemaan niiden monien hyönteisten myöskin ravintokasvit tarjolla, niin sinnehän niistä tupsahtaa ja osa sitten perustaa sinne populaation ja säilyy siellä. Ja se ei ole mitenkään välttämättä uusi ilmiö tämän ilmastonmuutoksen myötä, että nyt ilmastonmuutos selvästi niin kuin vaikuttaa siihen asiaan, että niitä lajeja sieltä etelästä näyttää ajautuvan enemmän ja myöskin uusia lajeja, mutta sitten sen lisäksi on tietysti ne lajit on siinä niin kuin vuosisatojen mittaan sinne löytynyt. Öyröhän on noussut merestä noin joskus siinä ajanlaskun alussa, 500 jälkeen ajanlaskun alun, niin se oli aika nopea. Niin kuin siinä kohtaa Öyrö tuli jo merenpinnan yläpuolelle ja siitä alkaen niin lajisto on tietysti sitten muovautunut säiden ja erilaisten luontaisten tekijöiden vaikutuksesta, kuten just, että on luontaisia, luonto on aika dynaamista tuolla Öyrössä. Eli siellä on myöskin siis se, mikä on olennaista noille Öyrön elinympäristöille, on se, että monet lajit siellä ovat viihtyneet juuri sen takia, että siellä on jotakin resursseja niille tarjolla ja ne ovat säilyneet siellä ajassa ne avoimet elinympäristöt ja myöskin metsäiset sitten osittain. Tullaan tuossa vähän ajan päästä siihen slideen, mä selitän sitten vielä tarkemmin. Tässä näin, eli Öyrössä on tavattu aika liuta noita Natura 2000 luontotyyppejä, jotka ovat Natura-alueella tietysti erityisen arvokkaita ja niitä niin kuin se EU:kin meitä sitten ollaan velvoittaa huolehtimaan ja niiden niin kuin luonnontilaa parantamaan tai huolehtimaan, että se säilyy tai ei ainakaan heikkene. Ja sen lisäksi siellä on valtava liuta erilaisia uhanalaisia luontotyyppejä ja sitten myöskin tietysti hirveä kasa uhanalaisia hyönteisiä, mutta niistä linnuista ja hyönteisistä ja tuommoisista niin mä säästän Jaskalle ja Hökölle sitten puheenvuorot toki. Kasveja siellä on semmoinen parisenkymmentä lajia. Sitten mietin, että tuliko minulla se kasvisviide tänne napattuun, mutta se taisi pompata pois. Parisenkymmentä on kuitenkin 20-30 tuhannalaista kasvilajia ja silmällä pidettävät siinä mukana. Tosiaan Öyrössä niin luonnonhoito on perus keskittyy siihen, että siellä sitä pyritään luontokatoa pysäyttämään. Ja tämmöisellä Öyrön kaltaisella saarella niin se onnistuu hyvin, koska täällä se tai täällä sitä kannattaa nimenomaan tehdä, koska tämä on tämmöinen ydinalue, eli täällä se lajisto on olemassa, ja täällä kun sitä hoidetaan, niin saadaan tosi tehokkaasti sitä myöskin sitten niin kuin vaikuttavuutta aikaiseksi, ja sitten se lajisto myöskin Öyrön kaltaisesta paikasta sitten leviää muille habitaateille tai uusiin paikkoihin, jos jonnekin niitä sopivia elinympäristöjä jos syystä tai toisesta putkahtaa esiin. Ja tosiaan Suomessa toiseksi suurin syy lajien uhanalaisuuteen Suomessa niin on avointen elinympäristöjen umpeen kasvu. Eli metsälajithan usein nostetaan tähän keskiöön, mutta meidän avointen elinympäristöjen umpeen kasvu aiheuttaa uhanalaisuutta tai silmällä pitoa monille lajeille. Ja se on noin 1/3 Suomen uhanalaisista lajeista elää näissä paahdeympäristöissä ja perinnemaisemissa. Ja se on tosi iso määrä.
ne ei säily niin kuin siellä itsestään, vaan niitä täytyy hoitaa. Ja yksi keskeinen syy siihen, että miksi ne ei säily, niin on se, että taivaalta meillä sataa typpilaskeumaa ja sen lisäksi sitten tuo hiilidioksidi osaltaan vauhdittaa puiden ja pensaiden ja kasvien kasvua, niin se ikään kuin osaltaan osallistuu tähän rehevöitymistalkoisiin. Voisin pitää erillisen luennon siitä, että miten se tapahtuu, mutta ei nyt mennä siihen ihan täysin. Mutta olennaista on tietysti ymmärtää se, että me vaikka vaikuttaa luonnontilaiselta alueet monessa paikassa niin kuin ulkosaariston alueella, mutta käytännössä niin kaikkiin niihin vaikutetaan, ihminen vaikuttaa myös. Ja Ylellähän oli juuri hiljattain joku artikkelikin aiheesta, missä oli, että vain 2-3% koko maapallosta on semmoista niin kuin luonnontilaiseksi laskettavaa aluetta. Ja senhän kyllä arvaa, että missä ne yleensä on. Ne on aika tuolla periferiassa, ne reuna-alueella jossakin, missä ihmisiä on vähän ja minnekä sitten kemikalisoituminen ja esimerkiksi typpilaskeuma mahdollisimman vähän vaikuttavat. Ja tosiaan luonnossahan on omia prosesseja, jotka ylläpitää näiden lajien elinympäristöjä ja tämmöisen avoimen elinympäristöjen lajien elinympäristöjä ylläpitää siis luonnon omat prosessit, mutta sitten myöskin niin kuin me voidaan tehdä sitä ihan teknisesti, jotenkin tuotetaan ne resurssit sinne ja se voidaan tehdä joko tosiaan niin kuin jäljitelle luonnon omia prosesseja tai sitten ihan vaan koneella ja kai jollakin vekottimella tuotetaan joku asia, mitä lajit tarvitsevat. Tässä sitä sivutaan kohta, mennään eteenpäin. Eli Öörön luonnonhoito tänä vuonna, niin siellä on tietysti tämmöistä jatkuvaa hoitoa ja niiden elinympäristöä ylläpitoa, mikä sisältää ennen kaikkea tämmöistä niin kuin puiden, taimien ja nuorten katajien poistoa. Eli ne on näitä, mitä on pidetty avoimina niitä kenttiä, niin niiltä niitä jatkossakin poistetaan. Ja laitumilla myös hakamailla sit poistetaan semmoista nuorta puustoa ja katajikkoista mukaan, kun sitä syntyy. Ja tietysti sitä vähitellen tulee, että koko ajan ei niitä torjuta mutta, tai poisteta, mutta 3-5 vuoden välein kannattaa tehdä, niin homma pysyy jollain lailla hanskassa ja kohtuullisena se työmäärä. Sen lisäksi siellä on tuo hiekkarantojen hoito, mitä tehdään, on tehty Solkurossa ja Rivitalon rannassa, ja se nyt pitkälti on nyt tätä käsityötä, että tuossa puistomestarimme Janni vetää noita maltsokasvustoa, harventaa tuolta Solkuron rannalta, ja sitten silloin tavoitteena tosiaan se, että se säilyy semmoisen avoimena ja paahteisena, että se lähtötilanteessa tuossa rannalla oli semmoinen tilanne, että sieltä ei juuri tuota hiekkaa tuosta tuon Janin oikean käden takana olevan puskan takaa näkynytkään, ja sitten täytyy vaan päättää, että no, tämä on nyt hiekkaranta, ja hiekkarannalla voi olla niitä maltsojakin toki, mutta ei ihan tällaista määrää, ja niinpä niitä vähennettiin. Ja tämä kun tehdään vuosittain, niin monet lajit siellä viihtyy ja jaksaa olla. Ja tosiaan keskeistä on se, että kaikkia levävalleja tai kaikkia maltsoja ei poisteta, että niilläkin on oma lajistonsa, ja ne pitää siellä säilyttää. Että noin viidenneksen, kun jättää sinne, niin tilanne pysyy yleensä hyvänä. Sitten on Öörössä on myöskin vieraslajitorjuntaa tehdään, eli siellä on sekä ihan eläimiä, valkohäntäpeura, minkki ja supi, niitä pyydetään pois. Se valkohäntä sen takia, että se saattaa keväisin popsia tosi harvinaisia kasveja, ja sitten se johtaa siihen, että ne kasvien siementuotanto estyy, ja ne kasvit sitten saattaa aikaa myöten hävitä tai taantua ja hävitä sitten kokonaan. Ja sitten siellä on toki noita kurtturuusia ja muutamia muitakin kasveja, muun muassa eteläntörmän kukka ja sitten noi on noi väriherneet ja tämmöiset, niin ne on nyt päätetty sillä lailla, että ne penkitetään, eli niille rajataan joku tietty alue, missä ne saa olla. Ja sitten kaikki, mikä tulee sieltä ulkopuolelta, niin ne poistetaan, eli se on toi satelliittien poisto. Sillä lailla niilläkin elää siis erinäisiä hyönteisiä ja ennen kaikkea just hyönteispuolen otuksia, niin niitä nyt ei olla ainakaan tässä vaiheessa poistamassa täysin. Ja Öörössähän sitten erilaiset vapaaehtoistahot, kuten Arkkipelagi ja Hyrja, tekevät tosi mahtavaa työtä ja antavat ison avun tuossa noin Western Sharing Gordin tuella. Pääasiassa he toimivat noilla laitumilla ja raivaukset kohdistuu katajiin ja nuoriin puihin ja semmoiseen. Ja hei, jos teillä on kysymyksiä, niin kysykää sitten sopivassa välissä. Uusia laitumia on tosiaan nyt tänä vuonna aidattu, ja ne nyt tässä laitaukset alkaa olla valmiina, niin on tuo Norraudenin laidun ja sitten Baljetin laidun. Ja tuo Norraudenin, siellä on tosi vähän ruokaa eläimille, mutta käytännössä on kuitenkin sellainen alue, mitä kannattaa laiduntaa loppukesästä. Ja voi olla myös välivuosia, katsotaan millaiseksi tuo uusi tukikausi muodostuu, mutta tarkoitus on, että se on semmoisen harvakseltaan tapahtuvan laidunnuksen alue, ja siinä on
toiveessa, että se auttaa sitä ketolajistoa siellä ja nimenomaan sitä nummen osalta myöskin sit niiden ketolaikkujen kehitystä parantaa merkittävästi. Sitten siellä on itärannan semmoinen pieni hakama-alue, mitä sitten myöskin on väljistetty, mutta ei kovin voimakkaasti. Ja Valjetin laidun on täällä Öyrön eteläosassa. Siellä on tarkoitus pitää nautoja, semmoinen 4-5 kappaletta ja lampaita 8-12 kappaletta. Ja nyt aluksi on tarpeellista, että sitä laidunnetaan aika vahvalla laidunpaineella sen takia, että sillä tavalla me saadaan noin pidettyä ruovikoittumista, vähennetään pikkuhiljaa ja myöskin puiden taimet ja vesat, mitä sieltä nousee, niin ne paremmin pysyy avoimena ja sillä seitä kyllä hyötyy sitten pitkässä juoksussa se koko laidun lajisto, eli merenrantaniittyjen lajisto sekä myöskin ennen kaikkea linnusto, joka sitten tuolla mielellään levähtää tuossa Valjetissa, niin semmoinen lyhyt merenrantaniitty on niiden kannalta muutolla ainakin hyvä asia. Ja liikkumiset on samantyyppisesti kuin tähän mennessä tuossa Turviikkäninkin laitumella, mitä ei tuossa kartassa nyt ole, mutta se on tuossa Öyrön itäosassa 28 hehtaaria, niin se on edelleenkin samalta pohjalta liikkumista voi siellä harrastaa. Polkupyöräilyä ei siellä saa tehdä, eikä sitten siellä saa myöskään ajaa tai ottaa koiraa mukaan, ei edes kytkettynä. Että se on semmoinen. Syynä on se, että ne eläimet ovat, laidun eläimet on kuitenkin erilaisia. Tietynlaisia saaliseläimiä ja ne voi reagoida yllättävästi niihin koiriin ja sit siitä saattaa tulla monenlaista päänsärkyä. Ei vain sille koiran ulkoiluttajalle, vaan myös muillekin. Tämä nyt on näitä kuvia viime syksyllä tuosta tien varresta, missä on tämmöinen arvokas niittyalue Valjetin laitumella tai arvokas tai niittykasvillisuutta säilynyt, niin se oli yksi näistä paikoista, missä sitten avattiin oikein reilusti. Ja siinä samalla myös vähän maisema aukeaa tuonne Merenlahdelle, niin toivotaan, että se siitä aikaa myöten kehittyy hyväksikin hakamaiseksi laidun alueeksi. Ja sitten tosiaan joku voi ihmettää, siellä on siellä laitumella on semmoista pystyyn palaneita puustoryhmiä, niin ne on ihan tarkoituksella poltettu. Eli risukasat pinottiin metsään tietyille metsäisille alueille, ne poltettiin sateisella säällä. Ja ideana on juuri se, että saadaan palanutta lahopuuta metsiin. Ja tämä on se yksi keino tehdä sitä pienialaisesti, mutta kuitenkin sille, että se lisää noiden palolajien elinympäristöjä. Tämä on tosiaan se Öyrön pohjoisen Norra-Uudenin laitumen, ja siellä on tuo hakamaan raivaus on tehty täällä itärannan puolella. Se tässä ihan näinä viikkoina valmistuu. Sitten tuossa on yksi kuvio, mitä ei raivata ollenkaan, että se säilyy ihan sellaisenaan, ja sitten se eteläpäässä saattaa olla sellainen, mitä ehkä sitten arkkipelagialle tai hyrjälle tarjotaan raivattavaksi vähän hakamaisemmaksi joskus lähivuosina tai jo tänä vuonna. Pääosin ne raivaukset nyt kuitenkin on niin kuin tehty ja ei siellä suuria muutoksia. Että ehkä suurin näkyvä muutos on se, että sinne on tullut aidat juuri tässä toukokuussa tai itse asiassa huhtikuun lopussa. Ja sitten on pahdeympäristöjen ylläpitoa ja sitten hieman myöskin laajentamista. Että Öyrössä on ollut näitä noin pienemmät läntit melko lailla. Kaikki on sellaisia, missä on niin kuin kaivinkoneella paljastetaan kivennäismaata, mutta sitten on myöskin. Tai itse asiassa eipäs muuten olekaan, että mä sanoin väärin tuossa. On tuommoisia niin kuin potentiaalisia kulotusalueet, ne on noin punaisella ympäröidyt alueet, joissa on pieni viiva sisällä. Ja sitten noit laajennusalueet on nyt sitten nämä kolme isoa keltaista tuossa länsipuolella Öyröötä, eli tuo kiväriradan pohjoispuolella, siellä on jo aloitettu semmoinen pieni raivausalue. Sitten tuohon pistooliradan ja kiväriradan välillä on semmoista nuorta männikköä kasvava alue, niin se olisi tarkoitus avata. Ja sitten myöskin täällä ihan tutkankedon luona on tämän tyyppinen, kun tuossa on nyt rajattuna, niin semmoinen avaus, että sinne tulisi sitä itse pahdeympäristön pinta-alaa lisää. Ja tämä on nimenomaan tämä elinympäristön lisäämishomma. Sen lisäksi tuossa on semmoinen nuorta mäntyä kasvava läntti tässä upseerikerhon risteyksessä, mikä on tarkoitus sitä avata myös semmoiseksi paahteiseksi. Siinä on vielä vähän paahdekasveilla jäljellä ja tosiaan kaikilla näillä on semmoinen hyvä tilanne, että niiden vieressä on on hyviä paahdekasvien eli kasvupaikkoja, joista niitä kyetään sitten saamaan leviämään näillekin alueille. Ja sillä lailla paahdeympäristöjen hyönteiset sitten ja kasvit runsastuvat ja pärjäävät jatkossa paremmin. Tosiaan noita kulotuksia tehdään sitten sään salliessa. Ne pitäisi tehdä tosi kuivaan aikaan, että me saataisiin sitä kivennäismaata sieltä kuntan alta paljastumaan. Ja se onkin tässä se suurin haaste, että jos olisi elokuussa oikein semmoiset kunnon hellejaksot ja pitkään sateetonta, niin se olisi täydellistä, mutta voi olla, että jos sitten ei ole, niin sitten täytyy heinäkuussakin katsoa, että pystytäänkö polttamaan, jos tuulet ja savut
on sopivia ja savut siis eivät mene satamaan eivätkä noihin matkailullisesti tärkeisiin kohteisiin. Mutta ne on pienialaisia tosiaan, että tarkoitus on polttaa semmoisia 30 kertaa 50 metriä länttejä, eli aika pieniä samantyyppisiä kuin on tähän mennessäkin poltettu. Tässä on muutama kuva kivennäismaan paljastusta kaivinkoneella, niin parhaimmillaan se näyttää tällaiselta. Ja ne on tämmöisiä, mä sanon niitä semmoisiksi barbavapalaikuiksi, että ne on vähän erimuotoisia, erinäköisiä. Niitä sinne sitten putkahtelee vielä lisää. Ja ne on tarkoitus tosiaan tehdä sitten syyslomien jälkeen vasta tuossa loppuvuodesta. Ja sitten on ajatus juuri siinä se, että ne talven mittaan tekeytyvät ja maisemoituvat, niin se on sitten ensi vuoden matkailijoille mukavamman näköistä. Sitten on näitä kulotushommia, eli kulottamisella pyritään ylläpitämään myöskin näitä paahteisia kenttiä ja nummia, ja niissä on omat kommervenkkinsä niiden tekemisessä, ja tämä on tosiaan siihen kuivaan aikaan vuodesta. Ja pyritään typpeä vähentämään, typpihän rehevöittää tämmöisiä paahteisia kenttiä, nämä on karuja ja helposti sitten se vähäinenkin typpi siellä lisää kasvillisuuden kasvua ja johtaa niiden umpeen kasvuun, eli ensin runsastuu sammalet ja jäkälät ja sen jälkeen kanervat ja katajat ja sitten vähitellen rupeaa tulee myös puuntaimia. Tällä sitä voidaan hyvin ehkäistä. Ja noi kangasajuruohat tuosta tosi paljon tykkää. Ja tosiaan siellä, se johtuu liittyy paljon siihen, että tuo maaperän emäksisyys lisää. Sitten on tämmöisiä Öyrön itäsaaria, missä on tarkoitus myöskin sitten tehdä erilaisia pienialaisia raivauksia ja katajikoiden kulotuksia, ja niillä pyritään näitä apolloperhosta ja muiden hyönteisten niin kuin mesikasvipaikkoja sekä isomaksan ruohoa määrää lisätä apolloperhosten toukille. Ja ne apolloperhoset, niin ne on nyt pitkälti painottunut tänne Öyröön suuntaan, niin sen takia niitä hoitotoimia nyt sittenhän tässä Öyrön nurkillakin ehkä enemmän kuin monessa muussa monella muulla alueella saaristovedellä. No. Ja tosiaan niin Öyrön eteläosassa on myöskin tarkoitus tehdä, nämä osittain liittyy nämä raivaukset tai palvelevat sitä tarkoitusta myöskin täällä varsinkin näiden Holmenin tykkien luona, 12 tuuman obuhovien luona, että ne avaa sen vanhan ampumasektorin tai säilyttää sen avoimena. Ja nehän on nykyiselläänkin hyvin harvapuustoisia semmoisia, missä on nuoria mäntyjä ja katajia ja vähän koivuja, niin on, raivataan ne sieltä pois niin, että se vanha maisema säilyy plus, että ne paahdehyönteiset niistä sitten tykkäävät. Ja sitten täällä Holmenin eteläosassa on myöskin tämmöistä rantaniittyjen vieressä olevien nuorten puiden raivauksia. Onko sinulla esitys päällä, kun tämä ainakin hävisi? Ai se putosi, okei. Okay. Mä otan uudestaan, anteeksi. Tähän kummaa tapahtuu. No mutta nyt varmaan näkyy taas. Joo. Eli tämä Öyrön eteläosa on nyt tässä näin, niin täällä on tosiaan tarkoitus niitä avata näiden Holmenin tykkien luona olevia paahdeympäristölaikkuja sekä sitten hieman rantaniittyjä täällä. Ne ei todennäköisesti tuolle ihan näin isoja alueita eikä ne kovin voimakkaita, että ne raivaukset ne aina kohdistuu niin kuin nuoreen puustoon, että ei semmoista niin kuin vanhempaa puustoa. Tämä Holmenin eteläosa, niin täällähän yksi aikaisemmista linnakkeen päälliköistä tosiaan, niin raivautti semmoisen hienon lehdon ja sitten sinne on nyt semmoista erilaista nuorta puustoa syntynyt ja nyt sitten käytännössä se ampumasektorille oleva puusto, niin sitä sitten välistetään vähän lisää. Sama koskee sitten täällä Öyrön eteläpäässä, niin täällä on tosi tosi ison näköinen alue, mutta tätä nyt ei tulla kaikkea mitenkään raivaamaan, vaan silleen niin kuin ketojen ympäriltä pääasiassa ja muuten semmoisia avoimia mesikasveille potentiaalisia kohtia. Siellä on paljon semmoisia metsälaikkuja, millä nyt ei sitten mitään kuitenkaan tehdä. Ja samassa tässä solkuron itäpuolella on tykki, sen luona ketoja, niitä vähän ylläpidetään. Ja sen lisäksi täällä on tämmöinen rantaniitty, missä kasvaa muutamia nuoria tervaleppiä, ne raivataan. Ja tämä Bokberjetin alueella sitten täällä on semmoisia potentiaalisia niin kuin rehevähköjä, kalliopainanteet, mihin saadaan ehkä mesikasveja tulla. Toiseksi viimeinen slide vielä. Ops, hyppäsin jo viimeiseen, mutta Öyrössä nyt sitten seurataan näitä myöskin näitä töiden jälkiä ja kyllä niin kuin, siellä on hyönteisseurannat pyörii koko ajan, siellä on Jaskan ja Helin noita antakuoriastutkimusta sekä erilaista paahdehyönteisseurantaa ja sitä aineistoa myöskin sit toimitetaan eteenpäin muillekin tutkijoille. Ja kulun ohjaus sitten tuolla länsirannalla on lisätty, siellä on paikka, tai
monellakin näissä paikoissa on vähän vaikeuksia ihmisillä pysyä poluilla, niin siellä on tämmöinen halpa naruratkaisu tehty. Että jos me nyt tehtäisiin tuonne semmoinen pitkä lankonkin, niin se lankonkin maksaa suurin piirtein 1000 euroa metri, niin sitä nyt ei ole vielä lähdetty tekemään, että tuntuu, että sitä rahaa voi käyttää paremminkin. Mutta tässä katsotaan, tuleeko se jonain päivänä eteen. Et joskus aikanaan Öyrön matkailuhankkeen käynnistyessä, niin sitä pohdittiin ja sitten päädyttiin siinä vaiheessa vielä tämmöiseen halvempaan naruratkaisuun ja tolpitukseen, mutta katsotaan tosiaan lähivuosina se selviää. Nythän se on semmoinen LAK-seuranta alkamassa, mikä Laura osaa varmaan siitä paremmin sanoa vielä lopuksi, mutta se on siis semmoinen, missä seurataan näitä tiettyjen elinympäristöjen muutoksia turismin seurauksena ja sitä tehdään dronella ja muulla, niin siitä sitten saadaan tuloksia myöskin tähän pohjaukseen liittyen. Ja tosiaan pahdelajeilla näyttävät peukuttavan, että Öyröstä tulee niin kuin mukavaa lajia, tai siellä on lajit säilyneet, ja sitten sinne on myöskin tullut uusia lajeja, ja myöskin sellaisia lajeja, joita siellä ei ole aikaisemmin ollut, ja niistä on pieniä aavistuksia, että niillä saattaa olla siellä hyvätkin oltavat noin niin kuin tulevaisuuttakin silmällä pitää, että ne saattaa vähitellen sinne myöskin putkahtaa ja alkaa elämään tämän pysyvämminkin. Ja keskeis nyt on siis pahdeympäristöissä niin tuo kivennäismaan paljastaminen, eli erilaisilla keinoilla sen kivennäismaan paljastaminen, nyt kun niistä puista ja katajista on suurelta osin päästy niissä pahdeympäristölänteissä eroon, niin eri lailla tuon kivennäismaan paljastaminen on keskeistä lajiston kannalta. Ja laadukkaasti hoidetus pahdeympäristössä suurin piirtein kolmasosa pitäisi minimissään olla sitä kivennäismaata tai harvakseltaan, hyvin harvakseltaan kasvillisuutta kasvavaa kivennäismaata. Minäpä se jostain syystä viimennessä tuli se sieltä sittenkin. Kiitos seuraava puhuja puolestani ja voi kysyä toki, jos nyt on tähän jotain. Joo, kiitos. Tämä on asia, että tähänkin asiaan saisi niin kuin käytettyä niin kuin muutaman tunnin, mutta nyt me joudutaan vähän tiivistämään näitä asioita. Mutta olisiko jollakin joku kysymys, niin otetaan aikaa yhdelle kysymykselle vaikka. Voi myös kirjoittaa. Mua jäi siitä kulottamisesta mietityttämään, että miten se pysyy niinku hallinnassa ja ettei siinä käy mitään niinku haavereita, ettei kaikki pala pois. Se on aina hyvä kysymys, mutta kyllä se vaatii vaan huolellista kastelua ja sopivan sään, niin kyllä se, sitä on tehty monessa paikassa ja kyllä se on onnistunut, mutta se vaatii valvontaa tietysti ja kuivaan aikaa polttaminen on aina vaikeaa. Käytännössä just varsinkin Öyrön kaltaisella kohteella niin houkuttaisi aina se, että voisi vaikka polttaa helikopterikentän laidasta laitaan, mutta sitten me menetetään niitä lajeja plus sitten myöskin se ei ole ehkä kävijöiden kannalta niin kivan näköistä, kun siellä on iso palanut alla. Ja siis käytännössä tehdään silleen, että meillä on paloletkustoa, riittävästi porukkaa, kastellaan se polttoalue ympäriltä ja sitten on myöskin semmoinen tietty, sitten kun sytytetään, niin poltetaan vastatuulipolttona käytännössä ja sitten niitä heitepalojahan sieltä joutuu parikin henkilöä tai ainakin yksi henkilö sitten jatkuvasti päivystämään ja kulkemaan siellä tuulen alapuolella ja katsoa, että alkaako jossakin jotain kytemään. Mutta käytännössä noi on aika semmoisia, että jos on tuulen nopeus on alle 3 metriä sekunnissa, niin alkaa pikemminkin olemaan ongelmana se, että se tuli ei tahdo levitä, että se palaa liian hitaasti ja sammahtelee sitten siellä täällä. Niin käytännössä me pyritään semmoiseen, että jos tuulta on alle 5 metriä sekunnissa, niin sitten voidaan polttaa ja toivon mukaan se on juuri se 3 metriä sekunnissa, niin se on aika semmoinen optimaalinen. Sitten me käytetään se sammutusvedessä myös semmoista pintajännityksen alentamiseksi, siis ihan mäntysuopaa, eli silloin se kastelee tuon kuntan ikään kuin lävitse, se vesi menee sitten lävitse, se ei jää sen pintajännityksen varassa siihen pinnalle heilimöimään tai miten mä sanoin helmeilemään, vaan se imeytyy sinne maahan ja sitten käytännössä se ikään kuin palokatko toimii siinä kohtaa tosi hyvin. Sitten noin myös kastellaan sen polton jälkeen, että sitten me sammutetaan ne myöskin viimeistään sitten polttoon seuraavan päivänä ja yövartio tietysti täytyy siellä olla koko ajan. Kiitos. Jaha. Annetaanko puheenvuoro sitten Jaakko Kulperille, perhosten tuntijalle? Selvä. Odottaas, mitäs mä alkan sitten jakamaan tän.
Nyt näkyy jotain. Perustietoa Öölön perhosista. Taas alusta. All right. Joo, mun nimi on Jaakko Kulberg ja taustaksi sen verran, että mä aikanaan nuorena biologian opiskelijana ja eläinmuseon työntekijänä aloitin Öörön perhostutkimukset vuonna 1990. Ja innostus lähti semmoista asiasta, että mä olin ollut Inkissä Russaröössä, joka on tuossa Hangon eteläpuolella. Mä sanotaan, että Uutte on eteläisin saaremme, niin itse asiassa se on Russarö, mutta puolustusvoimat on aina iloisia siitä, että kukaan ei ottaa ymmärtää, että Russarö on vielä etelämpänä. Ja mun isäni oli aikanaan 63 ollut Öörössä kokelaana ja oli hyvin vaikuttunut tästä ja mä sain 30 vuotta kuunnella putkeen niitä juttuja, kuinka hienoa siellä on ollut. Eiku anteeksi, 20 vuotta. Ja anoin sitten yhdessä vaiheessa lupia sinne ja sainkin luvat. Ja siitä lähtien olen sitten Öörössä tutkinut perhosia ja aika nopeasti tuli ymmärryksen määrä alkoi kertyä, kun siellä pääsi oikeasti tämmöisille laajoille, isoille ketoalueille tutkimaan lajistoa. Ja se oli hyvin silmätavaava kokemus, koska jos miettii että minkä kokoisia kedot ja niityt Suomessa tänä päivänä on, tai edes silloin 90-luvun alussa, niin nuo Öörön avoimet alueet, niin ne on kyllä todella vaikuttavia niin kuin kooltaan. Ja mä tässä esitelmässä, paitsi että mä puhuin perhosista, niin mä koitan myöskin vähän antaa teille eväitä ymmärtää sitä, että minkä takia tähän niittyihin ja ketoihin ylipäätään liittyy niin suuri diversiteetti ja mitä asioita oikeastaan pitäisi vähän niin kuin tietää, kun puhutaan näistä kedoista ja niityistä ja niiden lajistosta ja tavallaan avata sitä ongelmatiikkaa, joka niiden uhanalaisuuteen ja toisaalta sitten niin kuin oikeastaan selittämättömänkin suureen lajirikkauteen liittyy. Ja pitkälti peilistä löytyy syylliset, mutta ehkä tuhansien vuosien takaa synnit kumpuaa. Että tämmöisiä juttuja pitäisi nyt saada auki tässä esitelmässä. Ja jos nyt perhosiin ensiksi, niin tässä on niin kuin pähkinänkuoressa se, mitä oikeastaan niin kuin Öörössä perhosista on saatu kasaan. Eli noin 65% Suomen yli 2600 perhoslajista on tavattu Öörössä. Ja oikeastaan voi sanoa, että todellinen saaressa elävä lajimäärä on valtiaralla 200 lajia pienempi kuin tuo lukema. Ja sitä mukaan, kun se nousee, niin sitä mukaan oikeastaan on noussut myöskin Öörössä paikallisena esiintyvien lajien määrä. Ja tässä vähän pistetään erilleen kaksi niin kuin epäkelpoa ryhmää, eli pikkuperhoset ja suurperhoset toisistaan. Ja oikeastaan sen takia, että suurperhoset on suurempi kokoisia ja ne on vähemmän sääolosuhteista riippuvia, joten niitä voi kerätä tämmöisillä automaattisilla menetelmillä vertailukelpoisemmin kuin pikkuperhosia. Ja tämäkin on hyvin silmätä avaavaa, kun tätä pitempään tekee ja näkee sen, että minkälaiset pienet asiat voi vaikuttaa todella paljon johonkin hyönteisryhmään ja toisiin taas ei. Ja aika paljon minulta on kysytty, että minkä takia minä lasket todella tarkkaan niin kuin pienempää määrää pyydyksiä, vaan minä pidän suurempaa määrää pyydyksiä. Ja minä yritän aina avata sen sillä, että hyönteiset on niin kimurantteja otuksia, että kun pitää niin kuin oikeastaan ymmärtää se koko ajan, että tutkiiko hyönteisten pyydyksiin menevyyttä vai sitä todellisuutta, ja miten niitä hyönteisiä siellä on. Ja nämä on kaksi täysin eri asiaa, koska esimerkiksi vaikkapa nämä
hyönteislamput, niin ne ei ollenkaan niin vertailukelpoisia menetelmiä kuin ihmiset ajattelee. Että normaali lamppu alkaa muuttua spektriltään sillä hetkellä, kun se otetaan käyttöön. Koko ajan, kun se palaa siellä, niin pilvisyys vaihtelee, lämpötilat vaihtelee. Jopa lämpötilan kerrostuneisuus vaihtelee. Toiset rysät on edullisemmassa paikassa tuulen suhteen kuin toiset, riippuen aina kulloistakin tuulen suunnasta. Että siinä joutuu semmoiseen niin kuin valtavaan määrään erilaisia mitattavia, periaatteessa mitattavia ja merkitseviä asioita, että siitä ei niin kuin oikeastaan niin kuin semmoista turhan laskemisesta tule ikinä loppua, kun tämmöiseen hommaan ryhtyy. Ja hyönteisessä oikeastaan niin kuin se hyvä puoli on sitten se, että kun lajimäärät on todella suuria, niin me voidaan tutkia niiden lajimäärien muutoksia, jotka oikeastaan on tietysti paljon absoluuttisempia kuin yksilömäärien muutokset, jotka hyönteisillä jo niiden niin kuin ekologiaa ja biologiaa hieman funtsimalla niin ymmärtää, että se on oikeastaan ihan normaali, että ne voi olla esimerkiksi 10 kertaa yleisempiä jonakin vuonna kuin noin toisena vuonna. Mattakaa, että jotkut jopa 100 kertaa voi populaatio koko hyvinkin lyhyellä aikavälillä muuttua. Vastaavasti sitten linnuissa, niin esimerkiksi on aivan eri asia sitten, niin kuin niissä voidaan helposti laskea luotettavasti lajimääriä ja populaatioiden kehityskulkuja, ja siihen ei vaikuta se, että minkälainen sää on, tai vetääkö lamput hyvin vai huonosti jonain heinän kesäkuisena yön. Nyt kun Öörön seurantaa mietitään, niin tässä näkyy nyt kaikki vuodet tuossa alhaalla, ja tässä näkyy kumulatiivinen pikkuperhosten ja suurperhosten esiintyminen, noin kaksi ylempää juovaa, jossa pikkuperhosilla näkyy toi hieman suurempi lajimäärä hyvin myös tässä. Eli huolimatta jo 31 vuoden tutkimuksesta, niin edelleen tuo lajimäärä nousee jokseenkin tasaisesti. En tiedä sitten, että kuinka kauan kestää ennen kuin kaikki Euroopan perhoslajit on löytynyt Öyröstä, mutta sitä saadaan varmaan muutaman meikäläisen elämän verran odotella. Ja noin kaksi alempaa tuossa sakaroivaa viivaa sitten kuvaa pikkuperhosten ja suurperhosten vuosittaista havaittua lajimäärää. Ja tuossa näkyy, miten tuo pikkuperhosten niin kuin lajimäärässä on selvästi voimakkaampaa tuo vaihtelu. Ja tämä on usein seurausta tai hyönteisessä hyvin olennaista, kun ihmiset ajattelee, että tänä vuonna on nyt hieno perhosvuosi tai huono perhosvuosi. Ne ajattelee sitä, niin kuin jotain olisi tapahtunut nimenomaan niin kuin siinä kuluvana vuonna. Mutta oikeastaan se lähtöhomma on aina siitä, että mitä niille tapahtui viime vuonna, minkälainen viime kesä oli. Ja sen jälkeen tämä niin kuin vuotuinen perhoshavaintosaalis, niin se muodostuu siitä kombinaatiosta, että minkälainen oli viime vuosi, miten ne onnistuivat lisääntymään. Ja sitten, että minkälainen oli tämän vuoden sää, että pystymmekö me havaitsemaan heitä tehokkaasti vai ei. Tähän tietysti liittyy yksittäiset sääilmiöt. Ja ilmastonmuutos on tietysti yksi asia, joka on voimakkaasti vaikuttanut siihen miten lajeja on liikkunut ja tullut uusia lajeja niin kuin pohjoisemmaksi havaittavaksi. Ja tässä esimerkiksi on yksi laji, kvartsiyökkönen Eucarta virgo, joka minun ollessani pieni oli erittäin harvinainen arovyöhykkeen laji Euroopassa. Se oli hyvin kapealla vyöhykkeellä Ranskasta Unkarin kautta Etelä-Venäjälle. Se oli sellainen 100-150 kilometriä leveä vyöhyke tuolla kaukana etelässä. Ja ei me oltu täällä Suomessa kuultukaan tästä lajista koskaan. Ja olen ensimmäisenä itse saanut tämän lajin Vladivostokin alueelta vuonna 1996. Ja kun tämä löytyi Suomesta, niin lähimmät tunnetut havainnot oli yksi yksilö eteläisestä Puolasta, jonne se oli myös tullut hiljattain. Tässä näkyy tämän lajin levinneisyys Suomessa tällä hetkellä.
Ja tässä on käytännössä tapahtunut niin, että arvovyöhykkeen laji löytää Itämeren piiristä aurinkoisen vyöhykkeen, jota se pystyy kehityksessään hyödyntämään. Ja käytännössä hyönteiset käyttää sitä lämpötilaa hyväkseen, mikä niillä on tarjolla. Ja ne ei puhu silloin siitä, että mitä on lämpötila 2 metrin korkeudessa varjossa, vaan ne ajattelee suoraan auringon lämpösäteilyä. Ja ulkosaaristossa ja varsinkin länsirannikon puolella, niin tämä on erittäin merkittävä seikka monien lajien levinneisyydelle, koska hyönteiset pystyy tosiaan hyödyntämään auringon lämpösäteilyn maanpinnassa. Ja sitä kautta, niin jos aurinko paistaa paljon, aurinkotunteja on paljon, niin silloin se tarkoittaa käytännössä samaa kuin se olisi jossain kasakstanilaisella stepillä tai Mongoliassa. Sitten on muut asiat, jotka tietysti joitakin lajeja rajoittaa, mutta tavallaan esimerkiksi tämän, mutta myös monen muun lajin pääseminen Itämeren tähän aurinkoiseen ilmastoon, niin huolimatta sen viileydestä, niin on ratkaissut sen, että ne on pystynyt sitten Itämerelle päästyään leviämään dramaattisesti ja nopeasti kohti pohjoista. No, tätä vähän käsiteltiin, että minkä takia Örö on niin hieno. Mä aina yleensä vastaan ensimmäiseksi, että Örön hienouden key point on se, että muu Suomi on jo niin huono. Eipä tämmöisiä näkymiä juuri mistään nykyään niin kuin tuolta mantereelta löydy. Sen lisäksi on kulttuurihistoria puolustusvoimilla sekä Venäjän että Suomen puolustusvoimilla on ollut vaikutuksensa tai armeijalla niin tämän kasvillisuuden historiaan. En tiedä, olisiko edes ajuruohoa näillä saarilla, jos täällä ei olisi ihmisen toimintaa ollut. Ja erityisen merkittävää on se, että esimerkiksi kun ajatellaan vaikka Jurmaa, jossa on periaatteessa aika lailla samanlaiset puitteet, niin Öörön tämä metsäisyyden ja ketoalueiden niin mosaiikki aiheuttaa sen, että saaren sisäiset ilmastoerot on todella suuret. Ja tämä on niin kuin, kun tulee erilaisia kesiä ja syksyjä ja keväitä, niin tämmöiset lämpimät puiden ja topografian muodostamat säätaskut ja ilmastoerot on hyvin merkittäviä hyönteisten viihtyvyydelle. Ja ne pystyy myös niin kuin itse liikkumallani niin ottamaan käyttöön parhaimmat ja lämpimimmät spotit tarpeen tulla. Ja lisäksi tämmöiset, kun on tarpeeksi isoja avoimia alueita, niin se myöskin mahdollistaa sen, että vuosikymmenien, satojen vuosien aikana tänne pystyy muualta lentämään uusia lajeja ja asuttamaan nämä kohteet, koska siinä on tarpeeksi pinta-alaa. Tämä on yksi tärkeimpiä asioita, mitä pitää ymmärtää, kun ajatellaan lajien suojelua Suomessa niin Öörössä kuin muuallakin, että se näin harvinaisilla elinympäristöillä, kun hyvät niityt ja kedot on, niin se paikallisen pinta-alan arvostaminen ja sen siitä huolenpito on yksi tärkeimpiä asioita. Suoraan verrannollinen lajimäärän kantavuuteen sillä paikalla. Ja sitten kun tätä ruvetaan miettimään, että miksikös meillä nyt on niin paljon lajeja, jotka liittyy näinkin harvinaiseen elinympäristöön kuin niityt ja kedot, niin täytyy oikeastaan ymmärtää se, että mihin kaikki tämä lajisto, mitä meillä tänä päivänä on olemassa, niin minkälaiseen maailmaan se on syntynyt. Ja se on syntynyt käytännössä vähän samanlaiseen maailmaan kuin mitä Afrikassa on vielä jäljellä. Fossiiliaineistoista tiedetään, että niillä alueilla pohjoisella pallonpuoliskolla, jossa ei ole jäätiköt tuhonnut fossiiliaineistoja, että siellä tiedetään se, että eläinten suurten nisäkkäiden ruohonsyöjä, varsinkin ruohonsyöjien määrät on ollut samaa luokkaa kuin esimerkiksi tällä hetkellä Afrikan parhaimmissa suojelualueissa, jossain Serengetissä ja muualla. Karvasen raa'an lihan määrä on ollut samaa luokkaa ja sitä se ei todellakaan tänä päivänä ole.
Ja esimerkiksi kun suomalaiset miettii omaa luontoaan tällä hetkellä, niin meidän on syytä ymmärtää se, että ainoastaan niin kuin viimeisen jääkauden jälkeen on syntynyt semmoinen suuri biomi kuin yhtenäinen pohjoinen havumetsävyöhyke. Ei semmoista ole ollut aikaisemmin. Teltä, että sitä ei ollut ainakaan 6,5 miljoonaa vuoteen. Ja tämä on ihan ihmisen aiheuttama megafaunamassasukupuutto, jonka jälkeen sammalet, jäkälät ja metsä on muodostanut, havupuut, on muodostanut tämmöisen yhtenäisen metsävyöhykkeen, joka on ulottunut mereltä merelle. Aikaisemmin Itä-Eurooppa käytännössä blokkasi kokonaan meidän niin kuin, suuren metsäyhteyden sen takia, että se oli aroa mereltä merelle, mutta toiseen suuntaan. Eli Jäämereltä Mustalle merelle asti oli käytännössä yhtenäinen arovyöhyke, jossa oli ainoastaan niin kuin metsän rippeitä suurten jokien varsilla ja vuoristoalueilla. Mutta mitään yhtenäistä havupuumetsävyöhykettä ei ollut. Ja tämä näkyy tänä päivänäkin siinä, että me edelleen saadaan itäisiä havumetsävyöhykkeen lajeja Suomelle uutena, jotka pikkuhiljaa edelleen leviää sieltä idästä tänne länteen. Ja yksi näistä on esimerkiksi liito-orava. Mä joskus ilkeästi sanonut, että me menetettiin kymmeniä nisäkäslajeja ja saatiin yksi liito-orava tilalle niin kuin hyvityksen, vähän näin ilkeästi sanottuna. Ja tuossa kun äsken Esko ansiokkaasti esitteli hienoja biotooppeja Öröstä, niin Metsähallitus on tämän jo raivannut. Ja tämä on se, miltä näytti tutkan keto vielä 2000-luvun alkupuolella. Täysin umpeen kasvanutta kataikkoa. Ja tällä hetkellä se nyt on suurimmaksi osaksi erittäin edustavaa ketokasvillisuutta. Siellä oli kaikenlaista ketokasvia tuolla alla, mutta se ei totta vieköön tullut näkyviin kovin helpolla kuin tuolla käppäin. Öröhän on niin kuin 30-luvun ja 20-luvun ilmakuvissa niin lähes kokonaan hietikkoja. Siellä on pieniä metsäsaarekkeita paikoin, mutta suurimmaksi osassa avointa maastoa. Onneksi tilanne on kuitenkin muuttunut ja meillä on myös vapaaehtoista henkilökuntaa, joka osallistuu tämän ruohoston matalana pitämiseen ja metsän valtauksen estämiseen. Tässä varsin uteliaaksi käyneitä otuksia. Ja jotta pelkistä perhosista ei puhuttaisi, niin tosiaan Heli Vainio tekee täällä lantakuoriaistutkimusta, jonka ideana on niin kuin katsoa, että miten tämä nauta- tai laiduntavien eläinten niin kuin vaikutus niiden lannan kautta niin kuin heijastuu näistä lannasta suoraan riippuvaiseen kovakuoriaislajistoon, niin ennen kaikkea lantiaisiin. Ja tämä idea niin kuin tästä tutkimuksesta syntyi sillä tavalla, että mä hämmästyin, mä olen itse vanha kovakuoriasharrastaja, harrastanut koppakuoriaisia 15 vuotta ja todella aktiivisesti. Ja mä huomasin, että kun lehmät oli ollut saaressa niin 2 vuotta, niin lantakuoriaisten määrä alkoi nousemaan niin kuin yli 100-kertaiseksi tietyillä valopyydyksillä vuoden aikana. Ja sitten mä innostin Heliä, joka vaikutti kiinnostuneelta hommiin, niin tulemaan tekemään sitten tämmöistä seurantatutkimusta Öröseen, jossa ehdittäisiin vielä dokumentoida, että miten tämä lehmien paikalle tuleminen niin on vaikuttanut lajistoon. Ja tuloksia alkoi tulee heti saman tien, että nyt on 3 jo uhanalaiseksi luokiteltua lantakuoriaista. 13 lajista niin havaittu saaressa, että yllättävän nopea muutos. Tämä tarkoittaa jo käytännössä 3 kaikista Suomen lajeista. Uhanalaiset perhoset. Nykysysteemin mukaan saaresta tunnetaan 3 hävinnyttä, 3 kriittisesti uhanalaista ja 62 erittäin uhanalaista, 61 vaarantunutta ja
103 silmällä pidettävää lajia, ja suunnilleen voisi karkeasti sanoa, että vähän alle 20% näistä on semmoisia, joilla ei ole varsinaisesti kantaa saarissa, vaan on todennäköisesti tullut saareen muualta, tai niillä on väliaikainen populaatio ollut saarissa, joka on myöhemmin hävinnyt. Ja tämä on Suomen ennätys lukemat. Missään muualla Suomessa ei ole edes lähimain näin suurta uhanalaisten lajien määrää millään paikalla. Tuossa oli kenttäkirjokoisa tuossa äskeisessä. No, minkälaisia eläimiä sitten ja minkälaisella biotoopeilla täällä on? Hyönteisissä tosiaan on se ilahduttava puoli, että toisin kuin noissa karvasissa nisäkkäissä, niin meidän niin sanottu hyönteisten megafauna on vielä pitkälti elossa. Se on kokenut niin yhtä dramaattista tuhoa kuin noin nisäkkäät. Esimerkiksi kun ihminen tuli Pohjois-Amerikkaan, niin muutama tuhannen vuoden aikana ihmiset hävitti sieltä 83 nisäkäs-sukua sukupuuttoon. Että siitä voi niin kuin pohdiskella, että mitä se tarkoitti sen ihmisen paikalle ilmaantumaan. Apollo Perhonen on ehkä semmoinen niin kuin tavalliselle turistille kiinnostavin perhonen, joka voi pompahtaa esiin Örössä. Ja kyllä paatuneet perhosmiehetkin tilaisuuden tullen kaivaa kamerat esiin saadessaan hyvää lähikuvaa tästä otuksesta. Tämä Apollo-perhonen tykkää erityisesti näistä ketokaunokin kukkasista, jossa on todella paljon mettä vielä loppukesästä. Ja tosiaan valkohäntäpeurat nääkin syö joinakin vuosina lähes kokonaan sukupuuttoon nämä kukkapäät tai kukinnot. Ja näillä esimerkiksi elää näissä kukinnoissa useampi uhanalainen perhoslajin toukka, että valkohäntäpeura on ihan konkreettinen uhka ulkosaariston kuivina vuosina ulkosaariston mesikasvituotannolla. Hietikot, erittäin monen uhanalaisen lajin esiintymiä. Täällä niin kuin semmoinen otus, joka usein ihmisiä kiinnostaa ja ne haluaa tietää, että mikä se on, niin on tämä hietikko-hämähäkki, joka on yksi meidän suurimmista hämähäkkilajeista, juoksuhämähäkkeihin kuuluva laji. Todella runsas, ja ne hietikolla, kun näkyy isoja reikiä hiekassa, niin ne on yleensä tämän hietikko-hämähäkin kaivamia. Hietikoilla elää myös päiväperhoisista helmihopeatäple, jota näkyy nykyään niin kuin melkein pitkin kesää. Se on varmaan jo nyt, tai se on jo nyt lennossa, ja viimeisiä näkee vielä lokakuussa. Se tekee jopa 3 sukupolvea vuodessa. Ja on rinnehopeatäplän ohella tämmöinen tyypillinen kuivien ketojen hopeatäplän laji. Ja sinilehtimittari. Tämä laji on itse asiassa luokiteltu nykyään hävinneeksi Suomesta jälleen. Ja oikeastaan niin kuin olikin vähän niin kuin välillä tuntuu, että perhospopulaatiolla olisi aivot ja ne käyttäisi pirullista logiikkaa, koska niin kuin saman tien kun laji oli ilmoitettu Suomesta hävinneeksi, niin se löytyy jälleen Örössä. Tämä on Örö on tällainen klassinen esiintymispaikka. Suomessa. Suurin osa Suomen yksilöistä on havaittu aikoinaan Örössä. Mutta se on hyvin harvinainen ollut jo pitkään. Sitten jos puhutaan tämmöisestä saaren yleisimmästä päiväperhoskandidaatista, niin hietaheinäperhonella on siis aivan kerrassaan loistava suojaväri tuommoiselle jäkäläiselle kallio- ja hietikkomaastolle, niin tämä on hyvä kandidaatti. Tämä on äärimmäisen mustasukkaisesti reviiriä vahtiva laji, siis koirat ovat. Ja silloin, kun lajilla on paras lentoaika, niin saattaa mennä sillä tavalla, että kun kävelee tuohon keskuskentälle ja vähän pyörii siinä, niin säikäyttää lentoon muutamia näitä hietaheinäperhosia. Ja niitä on todella paljon
lennossa, niin saattaa huomata, kuinka tämä reviirikiista lähtee leviämään sitä kenttää pitkin, että ne lähtee pyörien lentoon nämä perhoset ja sitten ne aina loukkaa naapurin reviiriä, jotka lähtee sitten ajaa niitä takaa ja sitten ketjureaktio niin kuin jatkuu pitkin kenttää ympäriinsä. Todella koomista joskus katsoa sitä. Sitten yksi Örön klassikkolajeja on Timjamin pikkumittari, ja tämä on oikeastaan perhonen, joka on hieman muuttanut meidän uhanalaistarkastelun logiikkaa tuolla hyönteistoimikunnassa, koska alun perin niin oli semmoinen politiikka, että mikään tulokaslaji ei voi olla uhanalainen laji Suomessa. Ja mä sitten nostin, kun tämä löytyy Öröstä, tämän lajin populaatio, niin mä nostin tämän esiin suojelutoimikunnassa, että mitäs nyt suu pannaan, kun meillä on tämmöinen laji, joka on uhanalainen Ruotsissa, uhanalainen Englannissa, uhanalainen Saksassa. Ja nyt tämä on löytänyt Suomen ainoan paikan, jossa siellä voisi olla saumoja elää niin kuin omaan tulevaisuuteen saakka, niin katsotaanko me vaan, että tämä perhonen on niin kuin butterfly non grata, että eikö sen pitäisi olla iloinen asia ja todistaa tietysti niin kuin paikan hyvyydestä ja potentiaalista, ja meidän pitäisi vaan objektiivisesti suhtautua siihen, että nature finds its way. Ja tämä itse asiassa tapahtuikin, ja sen jälkeen meillä on ollut semmoinen sääntö hyönteispuolella, että kun laji on esiintynyt vakituisena Suomessa 10 vuoden ajan, niin sen jälkeen se katsotaan olevan oikeutettu uhanalaisen lajin statukseen, mikäli se status noin muuten täyttyy. Ajuruohon lisäksi ahokissankäpälä on tämmöinen kattolaji monille hyönteisille. Näillä kahdella kasvilajilla, jotka on juurikin Eskon ton tyyppilaskelman mainitseman uhan, niin suuresti rasittamia kasveja Suomessa, niin nämä on molemmat Öörössä niin kuin vielä kohtuullisen hyvässä kuosissa tämä ahokissankäpäläkin. Ja molemmat kasvejoiden, jotka edelleen on Suomessa tavallaan yleisiä, niitä löytyy edelleen melkeinpä sieltä, missä niitä on ennenkin ollut, mutta niiden pinta-ala on katsottu romahtaneeksi alle 9% siitä, mitä ne oli 40 vuotta sitten. Ja edelleen uusia perhoslajeja on viime vuosina Ööröstä havaittu. Tämä Alvari Hietayökkönen tavattiin Suomelle uutena aikanaan Öörön tutkatornilta, ja se tuli Kaakosta Venäjältä tulevan vaelluksen mukana, mutta nyt pari viime vuoden aikana niin lajia on saatu lisää, ja tämän populaation lähtöalueeksi epäillään Gotlantia, ja tätä on nyt havaittu tuommoiset vähän alle 20 yksilöä Ööröstä 2 viime vuoden aikana. Ja tässä tällä paikalla muun muassa kentällä ja sitten länsirannalla useammassa kohtaa on tehty havaintoja tästä lajista. Tämä on semmoinen Venäjän kalkkiarojen ja sitten Gotlannin ja Ölannin refugiopopulaatiot, jotka pohjoisempana Euroopassa tunnetaan. Hyvin harvinainen laji niin kuin Pohjois-Euroopassa. Tässä on tämä sama paikka kuin äsken. Kuiva vuosi, hyvät kevätsateet. Onko ruti kuivaa kenttää vai heinäaroa, siitä voi päättää. Ja sitten kun Ööröstä puhutaan, tai ylipäätänsä eteläistä ulkosaaristoa katsastellaan, niin kun perhosharrastajat on innokkaita jahtamaan perhosia ja jotain harvinaisia perhosia, niin yleensä perhosharrastajat, kun puhuu harvinaisista lajeista, niin tarkoittaa jotain vaeltajia, jotka on tullut jostain kaukaa etelästä, ja ei niinkään jotain paikallisia uhanalaisia lajeja. Itse asiassa niitä niin perhosharrastajat ei pidä niin hirvittävän erikoisena, koska kun niitä Suomessa nyt esiintyy, niin ei niiden saaminen ole mikään ihmeellinen asia tai havaitseminen. Mutta ohdakeperhonen on laji, joka on
tyypillinen tämmöinen niin kuin vuodenaikaisvaeltaja. Ja itse asiassa tällä hetkellä kantaa maailman pisimmän Perhosen tekemän vaeltajan tämmöisen niin kuin muuttomatkan johtajan viittaa. Eli sen todelliset niin kuin vuodenaikaisvaellukset Afrikan länsirannikolta Pohjois-Eurooppaan on vielä pidemmät kuin monarkki Perhosella. Tämä laji sitten syyspolvi muuttaa takaisin Afrikkaan. Sitten vähän, minkälaisia uhkia tässä vuosien varrella on tullut mieleen niin kuin Öyrön perhoslaistolle. Esko mainitsikin niistä jo useita. Ja yksi kuitenkin, joka aina tämmöisissä niin kuin asutulla paikoilla niin tulee, niin nostan esiin tämmöinen niin kuin liiallisen siistimisen ja semmoisen niin kuin vähän niin kuin ajattelemattomuudesta johtuvan nurmikoiden tarpeettoman hoidon. Elikkä niin kuin kun kerran on ruohonleikkuri, niin sitten siellä ajellaan ympäriinsä niin kuin sillä ja sitten tulee hyvä mieli myöskin ajatella, että tehdään jotain hyödyllistä. Ja nyt kun me ollaan ulkosaaristossa, niin pitäisi aina miettiä sitä, että onko nyt ylipäätänsä satanut viikkoihin, että kannattaako niin kuin mennä leikkaa jotain sellaista, joka ei kasva edes. Ja mikä ehkä aiheuttaa sen, että maaperä alkaa kuivua ja kasvittaa, nurmikko itsessään alkaa kuolla. Ja sitten toisaalta, kun ollaan tämmöisellä paikalla, jossa on paljon niin kuin uhanalaista kulttuurilaistoa, niin mitä muuta siinä sitten menee mukana. Ja siitä vähän lisää tuossa myöhemmin, mutta vielä senkin sanoisin, että monesti monet ajattelee sitä, että minkälainen on hyvä perhoskesä, niin se on tietysti se aurinkoinen, lämmin ja kuiva. Ja ne on yleensä täällä ulkosaaristossa semmoisia kesiä, jolloin perhoskannat romahtaa kuivilla paikoilla. Ja tässä mielessä tämä laidunnus, joka nyt Öyrössä on, niin se on hyvä asia, koska kuivina vuosina niin laidun eläimet mahdollistaa sen itse asiassa, että nämä kuivan paikan kasvit pääsee leveämään kosteammille paikoille, jotka normaalisti ilman laidunnusta ne olisi jonkun vesiangervon tai jonkun muun valtaan. Ja tämmöinen niin kuin laidunnus niin lisää tämmöisen ketokasvillisuuden puskuria näitä kuivia jaksoja varten. Itse ketokasvillisuus ei kauheasti kuivuudesta niin kuin välttää, että ne kuolee ne pahimmassa tapauksessa nämä maanpinnalla olevat osat, mutta juuret eivät kuole. Mutta ongelma on se, että perhosten toukat kuolee, jos niiden ravintokasvit ei ole vihreitä silloin, kun niiden pitäisi syödä. Ja yksi juttu, mikä on vielä tässä tullut näkyviin viimeisen 15 vuoden aikana, niin tämmöiset talvella tapahtuvat pitkäkestoiset korkeat tulvat, niin ne tuntuu olevan aika haitallisia rantalajeille. Ja tässä on semmoinen ongelma, että edes nämä niin kuin rantakasveilla elävät hyönteiset, niin ne ei kestä kauhean pitkäaikaiset, on se yli viikon kestäviä tulvia, vaan niiden niin kuin kehitysasteet kuolee tämmöisessä tilanteessa. Ja tämä oikeastaan johtuukin siitä, että monet meidän rantalajeista, niin ne ei oikeasti ole merenrantalajeja, vaan ne on Suolajärviltä kotoisin. Ja Suolajärvien lajisto on se todellinen näiden lajien syntypaikka. Ja tietenkin kun meressä, ulkomerellä kun nousee tulva, niin se tarkoittaa, että kaikki on sitten sillä samalla senttimetrimäärällä niin kuin veden alla. Eli mitään pakopaikkoja ei ole. Ja tässä taas niin kuin voidaan ajatella sitä, että tämmöinen karjan laidunnus, niin se antaa mahdollisuuden näille kasveille nousta korkeammalle siellä rantaviivassa kuin normaalisti ilman laidunnusta. Kellokalva. Joo, mä oon melkein lopussa tässä. Joo, malieri koiruoho on tämmöinen kasvila, jolla on todella paljon uhanalaisia useita uhanalaisia perhoslajeja, jotka Öyrössäkin on käynyt aika vähissä yhdessä vaiheessa, mutta nyt kun
koiruohaa on merkattu ja sitä on opittu välttämään ruohonleikkuussa, niin näiden lajien kannat on taas nousussa. Ja perhosten kuvaamisesta on tosiaan iloa niin ammattilaisille, harrastajille kuin turisteillekin. Eiköhän se Apollo-perhonen ole semmoinen jonkunlainen symbolisaari. Kiitoksia. Kiitos, olipas kattava paketti. Hei, täällä on kiertää mikit päällä. Voi että tämä kiertää. Mä voin ottaa tuosta oman. Oli tällainen kysymys, nyt ei kierrä näin, eli tällainen kysymys tullut tuonne chattipuolelle, eli mäkin olen törmännyt tähän samaan kysymykseen, että paljonko pyydystäminen vaikuttaa perhospopulaatioiden yksilömääriin. Eli täällä on joku asiakkaat oikeasti huolissaan siitä, että nyt sitten ne harvinaiset lajit sieltä hävitetään pyydystämällä pois. Miten sä vastaat näihin? Nyt sulla on mykistys pää. Mä otan. Joo. Monia uhanalaisia lajeja tulee ja kuolee pyydyksiin niin kuin joitakin jopa satoja yksilöitä. Mutta Öyrön tapauksessa niin täytyy ymmärtää se, että uhanalaisuus hyönteisissä niin se ei ole samanlaista uhanalaisuutta kuin linnuissa. Ei tietenkään minkään lintulajin, niin kuin, jos sitä ruvettaisiin ampumaan satoja tai tuhansia, niin se on ihan törkeää. Kun me puhutaan hyönteisistä, niin tuommoisella, esimerkiksi siinä kentällä elää semmoinen joku ajuruohopussikoi, joka pienenä toukkana elää ajuruohon kukinnoissa, ja sitten se siirtyy seuraavaksi vuodeksi syömään lampaan nataa. Ja sen populaatio siinä kentällä on todennäköisesti niin, kymmeniä tuhansia viiva 100 000, 150 000 yksilöä. Ja on täydellisesti riippuvainen siitä, kuinka paljon sillä on sitä biotooppia. Ja tämä niin kuin pienikokoisten uhanalaisten lajien esiintyminen runsaana vääjäämättä johtaa siihen, että niitä menee myös pyydyksiin. Runsaasti. Ja hyönteiset ei ole vaan niin kuin niin ne populaatiostrategia on täysin toisenlainen kuin selkärankaisilla eläimillä. Ja Suomesta ei ole yhtään semmoista tunnettua tapausta, että uhanalaisia perhosia niin niitä olisi edes pystytty vähentämään valopyydyksi. Itse asiassa sen sijaan on kansainvälisiäkin tutkimuksia siitä, kuinka valopyynti on aiheuttanut lajien esiintymien syntymistä siten, että nämä pyydykset houkuttelee läheisyyteensä perhosten naaraita ja sen jälkeen niiden niin kuin kehitysasteet, toukat elää niiden rysien ympäristössä. Esimerkiksi Eteläkärjessä on luokkupussikoita. Nuokkukohokkipussikoin esiintymä ihan mun valopyydykseni vieressä siinä tykkien takana. Siinä on, sen toukkia on kymmeniä siinä kedolla joka vuosi. Ja ne syö niitä nuokkukohokkeja siinä. Mä saan ainoastaan kerran yhden yksilön valopyydyksen siitä rysästä, jonka vieressä ne on. Eli näiden perhosten ne ei mene niin hyvin pyydyksiin kuin mitä luulisi. Ja tuommoisessa niin kuin hehtaarin metsässä tai kedolla, niin jossa on monipuolinen kasvillisuus, niin siellä on läsnä useita kymmeniä tuhansia perhosia koko ajan. Ja jos ajatellaan sitten, niin kuin, että mitä yksi valopyydys vuodessa
kerää hyönteisiä, niin karkeasti sanottuna pariskunta talitinttejä kerää 2 kertaa enemmän. Eli tämä on niinku se suunnilleen, että minkälainen se poisto on. Ja sitten kun katsotaan, että mitä siitä saadaan sitten niinku hyväksi, niin me saadaan tietoa lajistosta, sen muutoksesta ja ylipäätään, että mitä lajeja paikalla elää. Vastaskohan tämä kysymykseen? Se on omasta mielestäni, ja tämä on myös mielipide, jonka jakaa uhanalaisten hyönteisten niin kuin seurantatyöryhmät, niin sillä ei ole merkitystä. Mutta eettisistä syistä niin mun mielestä on fiksua, että kun on joku hieno paikka, jossa tiedetään, että siellä elää uhanalaisia lajeja, niin tämmöisiä pyydyksiä ei pitäisi sijoittaa niin, että ne dominoi sitä kyseistä kohdetta, vaan se pitäisi tehdä niin, että ne sijoitetaan esimerkiksi tämmöisen alueen reunaan, niin että suurin osa tästä kohteesta on niin kuin vapaa pyydyksistä, mutta se, että sitten silti tullaan, että sitä niin kuin kontrolloidaan, että mitä siellä tapahtuu. Tämä on niin kuin se logiikka, millä mun mielestä yleensä pitäisi toimia. Selvä. Sitten vielä ihan lyhyt vastaus tähän jatkokysymykseen. Mitä tapahtuu perhosille, kun ne on purkissa? Jokaisessa noissa pyydyksissä on tainnuttavaa liuotinta, joka ne käytännössä ne perhoset niin kuin nukahtaa ensin ja sen jälkeen ne kuolee ajan myötä muutamassa päivässä. Koska jos näin ei tehtäisi, niin muurahaiset, linnut, päästäiset ja muut hyönteiset, esimerkiksi ampiaiset, hyvin nopeasti oppii, että jaa, täällä on tämmöinen suppila, että täältä voi hakea eväät ja sitten tuloksena on tasasiipiä. Joo, ja näytteet, onko se sulla vai päätyykö se johonkin isompaan kokoelmaan? Mulla on oma kokoelma, jota mä käytän myös referenssinä, mutta suurin osa niin tästä hyönteismassasta, niin sehän menee loppujen lopuksi roskikseen, koska ne on niin järjettömiä ne hyönteismäärät, mitä noihin tulee. Ja siis mä puhun, ennen kaikkea niihin tulee surviaissääskiä. Se on ylivoimaisesti suurin hyönteismassa, mitä niihin tulee. Perhosia tulee tähän aikaan vuodesta esimerkiksi, niin parhaimmillaan parikymmentä ehkä yössä normaalisti. Usein ne on ihan tiettyjä öitä, jolloin se suurin perhosmäärä tulee. Ja sitten loppuvuodesta tulee enemmän, koska silloin on yöt pimeämpiä. Suuri osa niin kuin oikeastaan niin kuin tuohon heinäkuun puoliväliin asti, niin tulee aika vähän perhosia valolla. Okei, kiitos. Kiitos kovasti paljon, Jaakko. Ja nyt annetaan sitten puheenvuoro tuolle Joukolle. Me ollaan mukavasti kyllä jo vähän jäljessä ajasta, mutta nämä on niin mielenkiintoisia aiheita, että näin se vaan menee. Eli Jouko, olepa hyvä. Kiitoksia. Tässä on ollut mielenkiintoista kuunnella näitä asiantuntijoita. Vielä mun pitää keksiä, että miten mä saan ton hallinnan tuosta tällä sovelluksella. Oikealla tai ylhäällä poistunappulan vieressä on tämmöinen nuoli, kun jaa sisältö. Onko se avaa jakamispalkki? Mun lukee, että jaa sisältö. Heti siinä. Se on se sellainen laatikko, jossa on nuoli ylöspäin. Se on avainjakamispalkki, katsotaan. Sieltä sitten sun pitää valita oikea ruutu.
Nyt joo. Näkyy. Ja sitten vielä, jos otat isoksen kuvan, niin... Kyllä. Nyt. Hyvä. No niin, hyvät ystävät. Mun nimi on Jouko Högmander ja mä olen tämmöinen lintuharrastaja ja entinen metsähallituslainen, ollut Pöyryön kanssa aika paljon tekemisissä tässä, kun edellinenkin esiintyi ja kertoi ensimmäisistä kokemuksistaan, niin minulla se oli vuonna 1978, jolloin mä olin 5 kuukautta siellä armeijassa. Silloin ensimmäistä kertaa saarella. Ja nyt olen ollut mukana tässä Öyrön talkoissa sen jälkeen, jos kunnostetaan näitä ympäristöjä, ja sitten on tämmöinen pitkän linjan lintuharrastaja ja aina sitten kantanut kiikareita siellä mukana, ja nyt olemme Öyrön yrittäjän kanssa yhdessä kehittelemässä tällaista lintumatkailua kehittämässä Öyrössä, että pyritään opastusta kehittämään ja houkuttelemaan sinne entistä enemmän sellaisia ihmisiä, joita linnut kiinnostavat. Ja tässä on nyt mulla tämmöinen esitys, jossa ei mennä kovin paljon yksityiskohtiin, vaan pikemminkin yritän antaa tämmöisen yleiskuvan Öyrön linnustosta ja lintujen esiintymisestä siellä saarella. Öyrössä pesii noin 80 lintulajia. Jos joskus kiinnostaa tietää tarkemmin, mitä lintuja siellä pesii, niin tuolta netistä löytyy aika helposti lajilista, esimerkiksi viimeisen tämmöisen kansallisen lintuatlaksen lajilista, josta voi tutustua tarkemmin niihin lajeihin, joita siellä on. Siellä on tavattu vähän yli 200 lintulajia tällä hetkellä, mutta tämä Öyrön linnusto ei ole kauhean, sillä tavalla ei ole kauhean pitkään aikaa seurattu samalla tavoin kuin esimerkiksi näin lintuasemilla tuolla ulkosaaristossa, jos on monissa paikoissa 50 tai 60 vuoden aineisto, jolloin niitä on seurattu todella intensiivisesti ja kerätty tieteellisen tarkasti sitä tietoa. Täällä tämä on ollut enemmän tämmöistä harrastuspohjaista ja oikeastaan tuossa vasta 6-7 vuotta sitten niin alkoi tämmöinen säännöllisempi lintujen tarkkailu täällä, mutta ei kuitenkaan mitään siihen verrattuna, mitä varsinaisilla lintuasemilla. Ja nyt tässä esityksessä niin mä yritän antaa teille tämmöisen yleiskuvan tästä linnuista Öyrössä ja tavoitteena se, että kun sitten oppaina esittelette saarta matkailijoille, niin osaatte kertoa jotakin linnuista toivottavasti ja osaatte vastata heidän kysymyksiin ja sitten osaatte myöskin arvioida vähän, missä on niitä parhaita paikkoja, mitä Öyrössä kannattaa, missä lintuja voi nähdä. Ja samoin hiukan sitä, että minä vuoden aikoina, miten se linnusto muuttuu eri vuoden aikoina. Ja sitten jos ajatellaan sitä informaatiota näille kävijöille, matkailijoille, niin tietysti ne, joita linnut kiinnostaa, niin tietysti heitä olisi hyvä innostaa siihen, että Öyröhön voi tulla uudestaan ja nimenomaan linturetkelle ja katsomaan lintuja. Ja me emme nyt odota, että näistä teistä Öyrön kesäoppaina niin tulisi tämmöisiä varsinaisia lintuoppaita. Se on aika vaativa homma siinä mielessä, että se vaatii monen vuoden intensiivisen harrastuksen, että oppii lintuja tuntemaan ja tietämään linnusta niin, että niitä voi toimia varsinaisena lintuoppaana, mutta kuitenkin tämmöistä vähän yleisempää tietoa
voi jakaa linnuista kävijöille ja vastata heidän kysymyksensä. No, miksi Öörö kiinnostaa lintuja? No, tässä on hiukan samanlainen tilanne kuin perhosten kanssa, että kun linnut tulevat tuolta etelästä meren yli, niin Öörö on niitä ensimmäisiä paikkoja, jossa on maata vastassa ja on metsää, ja se on tämmöinen turvapaikka merenylityksen jälkeen, ja siellä on ravintoa. Saarella kasvaa metsää, joka antaa suojaa ulkosaaristossa, niin ei kauhean paljon metsäisiä saaria tarjolla. No, tästä pohjoiseen kyllä sitten, mutta tämä on niitä ensimmäisiä siellä eteläreunassa. Ja tämä on muuttolinnulle tämmöinen enempi välietappi. Jos ajatellaan kevätmuuttoa, niin lintuja lentää, valtaosa linnusta lentää yli, eikä koskaan laskeudu näille ulkosaarille, mutta jotkut linnut, ehkä ne, jotka on väsyneempiä tai huono sää tulee vastaan tai muuten vaan, niin putoavat tälle saarelle. Tämä on ensimmäinen kiinteä paikka. Toisaalta syksyllä se on toisinpäin sitten, että kun linnulla on kova muuttovietti, lentää etelään tai lounaaseen, niin tässä kohtaa sitten ne, joilla on ravintovarastot vähissä tai jotka on muuten epävarmempia, niin ne pysähtyy tänne keräämään voimia ja keräämään rohkeutta ennen kuin ne lähtee tästä ylittämään merta. Ja tietysti Öörön vahvuus on myöskin se, että täällä on monenlaista habitaattia tarjolla, niin kuin tässä edellä kuulimme. Täällä on metsää, avointa ketoa, nummea ja sitten näitä matalia merenlahtia, rantaniittyjä ja myöskin pihapiirejä. No, sitten toisinpäin, että miksi linnut kiinnostavat ihmisiä? Linnut on yksi tämmöinen oikeastaan meidän luonnonvaraisista eläimistä se kaikkein näkyvin ryhmä, jonka edustajia on vähän kaikkialla näkyvissä pihapiireissä, viljelyksillä, niityillä, metsässä ja niin poispäin. Ja niitä on helppo nähdä, mutta vaan tiettyyn rajaan asti, että sitten kun kiinnostaa tietää enempi linnusta, niin sitten täytyy nähdä kyllä vaivaa, että niitä näkee. Ja ennen kuin saa sen lajilistansa karttumaan. Muutama kymmenen lintua on tämmöisiä, joita kaupunkilähiön asukaskin, niin saattaa helposti nähdä. No sitten monet ihmiset on näistä linnusta kiinnostuneita. Olen itse huomannut, että monilla ihmisillä, näin kun tulee kevät, tulee toukokuu, niin silloin otetaan kiikarit kaapista ja lähdetään luontoretkelle. Otetaan kävelyretkelle mukaan kiikari ja katellaan sitten. Ja näitä ihmisiä saattaa tavata näiden kaupunkien liepeillä lintutorneistakin, semmoisia, jotka keväisin käy lintuja katsomassa. Ja se on ihan hyvä luontoharrastuksen muoto sellaisenaankin. Sitten on tietysti lintuharrastajia monenlaisia. Sitten ne, jotka harrastaa oikein aktiivisesti lintuja, niin heitä kiinnostaa enempi tämmöiset harvinaisuudet, joita on mahdollisuus nähdä tai sanotaan hyvällä tuurilla ja taidolla. Voi sanoa, että lintuharrastus on semmoinen, että siinä parhaiten menestyy ne, jotka osaavat olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja sitten on vielä eduksi, jos tuntee ne linnut, mitä eteen sattuu. No, sitten tavallisia ihmisiä kiinnostaa enemmän sitten tämmöiset elämykset, eli kauniit linnut ja isot linnut ja tämmöiset lintujen aikaansaamat luonnon näytelmät, niin kuin muuttoparvet tai tämmöiset hienot tapahtumat, joku lintujen soidin ja niin edelleen, tämmöiset asiat. Ja tämä on nyt minulla on täällä tämä kuva edessä. Nyt se lähti pois.
Joo, ja tämä on tämmöinen hyvä vapaa-ajan harrastus, nämä linnut, ja se on, tuntuu, että harrastus on kasvamassa, yhä useammat ihmiset on kiinnostuneita, ja tietysti sitten meidän tehtävämme luontoharrastajien, luonnonsuojelijoiden tai matkailuyrittäjiin, niin on sitten tarjota ihmisille mahdollisuuksia päästä näkemään lintuja. Tässä Öyrön eteläpäästä kuvattu varpushaukka, joka muuttomatkalla hetkeksi pysähtyi siihen risun latvaan ja ennen kuin lähti tuonne meren päälle. No, myöskin linnut on hyvä harrastuskohde koko perheelle. Että itsekin tunnen monia semmoisia perheitä, joissa käydään lapsien kanssa yhdessä lintuja kiikaroimassa ja opetetaan niitä tavallisimpia lintuja tuntemaan, mutta ennen kaikkea se noin, kun lapsista puhutaan, niin se ehkä linturetken tärkein anti on ne yhteiset kokemukset siellä luonnossa, se, että nähdään vaikkakin vaan tavallisiakin lintuja, saadaan niitä ihailla ja sitten syödä eväitä ja olla lepposasti ulkona nauttimassa kaunista ilmasta. Se sitten kuitenkin vuosien ja kuluessa, niin siitä jää, olen huomannut, niin jää näille lapsille ja nuorille joku jälki mieleen, että se sitten säilyy parhaassa tapauksessa läpi elämän se kiinnostus. Ja jossain vaiheessa hiukan myöhemmin voi muuttua aktiiviseksi harrastukseksi. No sitten Öyrön olosuhteissa, milloin niitä lintuja näkee? Öyrössä aika paljon tätä linnustoa dominoivat nämä muuttolinnut, niin se on keväällä ja se on syksyllä, jolloin siellä on kaikkein eniten lintuja ja kaikkein mielenkiintoisimpia lintulajeja ja lintuelämyksiä mahdollisuus nähdä. Lintuharrastajat puhuvat siitä, että kauniilla ilmalla niin on aika hiljasta, ettei paljon mitään tapahdu keväällä, mutta sitten kun tulee tuommoinen vaikkapa lounaasta tämmöinen lämmin rintama ja vesisade, niin silloin yhtäkkiä on kaikki pensaat ja puskat täynnä lintuja. Nyt tähän aikaan vuodesta, nyt just ei olla semmoisessa tilanteessa, nyt on ollut pitkään tämmöinen korkeapaine ja lisäksi kylmä ja pohjoistuuli. Nyt en tiedä, en ole käynyt Öyrössä vähän aikaa, mutta mä oletan, ettei siellä kauhean paljon ole pikkulintuja tällä hetkellä, mutta tuossa yli huomenna on tulossa etelästä sadealue ja silloin saattaa olla, että hetken päästä saari on täynnä punarintoja, rastaita, leppälintuja ja näitä meidän metsien tavallisia pikkulintuja. Ja tämä huono sää, vesisade tai sumurintama, niin se aiheuttaa ikään kuin sen, että ne linnut, jotka muuten olisi menossa, pikkulinnuthan on siis yömuuttajia, melkein kaikki, ne muuttavat yöaikaan, niin ne menevät tuosta yli korkealta, monen sadan metrin korkeudesta muuttaa yli ja laskeutuvat jonnekin mantereelle, mutta niistä vaan hyvin pieni osa pysähtyy ulkosaaristoon normaalisti, mutta silloin kun tulee tämmöinen huono ilma, niin silloin täkkiä niitä lintuja on paljon. Ja sitten kun se ilma siitä sumu hälvenee ja kirkastuu, niin muutamassa tunnissa niin alkaa lintujen määrä jo vähentyä saaressa, mutta kuitenkin niitä jää pariksi päiväksi siihen pyörimään. Ja näin ollen voidaan sanoa, että ei se aurinkoinen sää ole mikään tavoittelemisen arvoinen, vaan pikemminkin tämmöinen kannattaa lähteä liikkeelle silloin, kun vettä sataa tai just kun se vesisade on loppumassa. No keväällä ne muuttolinnut menevät tietyllä aikataululla siitä ohi. Ensin tulee kiurut, kyyhkyt, kottaraiset, töyhtöhyypät ja niin edelleen. Ja sitten alkaa tulla rastaita, västäräkkejä ja sitten tulee tämä hyönteissyöjien kausi, joka on nyt just
kohta parhaimmillaan punarintaa, leppälintua, pajulintua ja niin edelleen. Ja sitten noin tietysti lajimääräsuhteessa toukokuun on parasta aikaa. Silloin nämä hyönteissyöjät ovat hyönteissyöjiä on paljon liikkeellä, jos vaan sattuu semmoista ilmaa, ne laskeutuu tänne. Ja sitten vielä kesäkuun alussa, jos on varsinkin myöhäinen kevät ja kaunis ilma, niin silloin niitä vielä tuossa kesäkuun ensimmäisellä viikolla. Ja se on myöskin toukokuun loppu ja kesäkuun alku on tämmöistä hyvää aikaa harvinaisempien lintujen näkemiselle. Mutta voi sanoa, jos yrittää tiivistää, niin tuolta huhtikuun alkupuolelta, niin kesäkuun alkupuolelle on se paras aika keväällä. Ja se, niin lajisto muuttuu koko ajan siinä. Alkaa näistä karastuneista linnusta ja päätyy näihin hyönteissyöjiin. Pääskyset on yksi, joka näkyy örössä heti, kun ne tulevat, niin tuossa toukokuussa niin niitä alkaa pyöriä siellä pihapiireissä. Se on semmoinen kesämerkki sitten. No kesällä tosiaan haarapääskyt, räystäspääskyt näkyvät siellä pihoilla ja siellä on tämmöisiä tavallisia pihalintuja. Siellä pesii vielä kottaraisia ja tiaisia ja niin poispäin. Tikkoja jonkun verran, kun siellä on lahopuita, niin ne on melkein kaikki niistä paikkalintuja kylläkin, mutta nekin on enempi liikkeelle ja näkyy ja kuuluu keväällä. No sitten nämä isot linnut, jotka tavallisia ihmisiä, jos sanotaan vastakkain niin kuin tavalliset ihmiset ja lintuharrastajat, niin nämä ei-lintuharrastajat, nämä tavalliset ihmiset, niin heitä kiinnostaa tietysti tämmöiset linnut nähdä kuin kyhmijoutsen tai merimetso tai harmaa haikara, jota kaikki siellä on hyvä mahdollisuus nähdä. Ja täytyy pitää mielessä se, että me tässä, jotka asumme tässä rannikolla ja olemme kulkeneet paljon saaristossa, niin tämmöinen kyhmijoutsen ei ole mikään erikoinen lintu meille, mutta silloin kun tänne tulee käymään joku sanotaan Tampereelta tai Kuopiosta tai puhumattakaan Rovaniemeltä, niin se ehkä se ihminen ei ole ehkä, tai perhe ei ole koskaan nähnyt kyhmijoutsenta aikaisemmin. Ja merimetso taas on lintu, josta paljon puhutaan sitä, se herättää ihmisissä tunteita. No, samalla tavalla kuin valkoposkihani, jota nyt ei niin kauhean usein näe pöyröissä, mutta kuitenkin harmaa haikaran komea lintu, jota näkee pitkin kesää ja alkusyksyä saarella. Ja kahlaajista, noita yleisimpiä, joita täällä on huutelemassa ja juoksemassa, niin ovat meriharakat ja tyllit. Ja sitten näistä laululinnuista, täällä on semmoisia hyviä laulajia, kuin satakieli, luhtakerttunen, kultarinta, miksei mustarastaskin. Niin näitä kaikkia täällä toukokuun loppuun kesäkuun alussa kuulee. Tuo erikoistahan tässä on se, että täällä pesii vissiin edelleen tämä kirjokerttu, joka on meillä aika harvinainen lintu. Sitten kultarinta, joka on yksi meidän parhaita laulajia, niin jostain syystä Örön männiköissä niin on poikkeuksellisen paljon kultarintoja ihan pesivinä. Ja tietysti saaristossa kun ollaan, niin monet ihmiset mielellään näkisivät merikotkan, ja täällä on hyvä mahdollisuus siihen sen näkemiseen. No sitten kevät on hyvää aikaa ja kesälläkin on ihan kivaa lintujen suhteen, mutta kaikkein eniten täällä näkee lintuja syksyllä. Oikeastaan elokuun lopulta alkaen ja tuonne pitkälle lokakuuhun. Ja selityksenä siihen on se, että Örö sijaitsee muuttolintujen väylällä, muuttoreitillä. Pohjoisesta tulee tuon Kulgruunan selän itäreunaa pitkin tulee yksi muuttolintujen linja, jossa kulkee paljon lintuja. Toinen tulee täältä Kemiönsaaren eteläpuolelta lounaan suuntaan. Ja sitten tuolta Hankoniemeltäkin tulee länteen lintuja. Sellaisia, jotka on kerääntynyt tuonne Hankoniemeen ja joilla sitten rohkeus ei riitä siihen, että ne lähtee meren yli etelään, niin ne jatkaakin tätä saaristoeteläreunaa pitkin länteenpäin. Ja nämä
näistä kolmesta suunnasta tänne syksyllä tulee lintuja, ja tämä on hyvä lintupaikka syksyllä. Siellä on toi Öörön eteläkärki on hyvä paikka sitä muuttoa seurata syksyllä. Tässä on viime syksyltä, jolloin kuusitiaisia oli paljon liikkeellä. Sanotaan, että kuusitiaiset vaelsi ja itse asiassa ne muutti etelän suuntaan tästä. Niitä meni harvinaisen isoja parvia. Matalalta yli lähti tuonne, pienet lintuparat lähti tuonne avomerelle menemään. Siellä saattoi olla 2-30 lintua tuossa parvessa. Niitä parvia meni päivän mittaan tuossa syyskuun lopulla aika paljon. Ja sitten semmoinen vakiovieraita on syksyllä varpushaukat, joita varsinkin kun on kaunis ilma, niin koko syyskuun ja vielä lokakuun alussa, niin niitä menee sieltä. Parhaana aamupäivänä voi mennä 100 varpushaukkaa siitä yli. Ja sinne ne lähtevät määrätietoisesti merelle päin nekin. Ja paljon muita lintuja, jotka juuri tästä sitten menevät joko etelään tai sitten jatkavat vielä tuonne lännen suuntaan. No tästä on tuommoinen 82 kilometriä matkaa tuosta eteläkärjestä tuonne Hiidenmaan pohjoiskärkeen, ja se on se suunta, mihin suurin osa linnuista täällä syksyllä kulkee. Ja tuolla näkyy kuvan oikeassa alareunassa näkyy Matsalu RP, eli tarkoittaa Matsalun rahvuspark, eli Matsalun kansallispuisto. Tämä Matsalu on koko pohjoisen Euroopan paras tämmöinen lintulahti. Siellä on valtavat niityt ja ruovikot ja matalat vesialueet, ja se kerää todella valtavat määrät lintuja. Syksyn kevään matkalla pysähtyvät tankkaamaan, ja meillä erityisesti urjet käyttävät, sanotaan näistä linnuista, mitkä Öörön yli kulkevat, niin kurjet käyttää Matsalua tämmöisenä levähdyspaikkana keväällä, kun kevät tulee ja jäät sulavat siellä Matsalussa, niin etelästä tulevat kurjet pysähtyy sinne ruokailemaan ja sitten odottaa hyviä myötätuulia ja lähtee pohjoiseen tuossa huhtikuun puolen välin paikkeilla, ja silloin niitä näkee täällä Öörössä niitä muuttopurkauksia. Tänä vuonna se oli tuossa 19.20. päivä huhtikuuta, kun suuret kurkimäärät tuli etelästä. Ja sitten syyskuun viimeisellä viikolla ne menevät taas tästä Öörön yli ja suuntaavat tuonne Matsalua kohti. Kurki on pitkäikäinen lintu, ja siellä parvissa on niitä, jotka on tämän matkan tehnyt monta kertaa, ja niillä on jonkunlainen kartta päässä, ne tietää, minne ne menee, kun ne tästä yli kulkee. Ja ne kurkiparvet, niitä on hienoja seurata syksyllä, ja ne on siinä mielessä kivoja, että ne kuuluttaa jo hyvissä ajoin, että nyt me ollaan tulossa, tietää jo ennen kuin ne näkyy, niin tietää, että nyt on kurkiauruja tulossa jostakin. No talvella on lintuja vähän täällä. Tietysti johtuu siitä, että on kylmä ja ravintoa vähän ja paloakin vähän. Ja tällaisia näkymiä kuin tässä, niin Öörössä nykyään on aika harvoin, eli lunta edes näin paljon kuin nyt. Lumiaika on jäänyt kovin vähäiseksi, mutta talvella sitten on mahdollisuus kuitenkin nähdä, ne on yleensä sitä mielenkiintoisempia ne linnut, mitä talvella näkee. Lajimäärä on pieni, yksilömäärät on pieniä, mutta esimerkiksi missä ruokitaan lintuja, niin sinne pysähtyy tässä tapauksessa järripeippoja ruokailemaan. Ja Öörössäkin on talviruokintaa harjoitettu siellä. Se pitää lintuja paikalla. Samoin nämä merenlahdet siellä niin ovat vesilinnulle tämmöisiä suojapaikkoja, joissa ne viipyy usein meren jäätymiseen saakka. No näistä paikoista sitten enempi. Mä nostan tässä nyt kolme paikkaa esille, mitkä on sellaisia
lintujen seuraamisen kannalta tärkeitä. Mainitsin tuossa jo tämän eteläkärjen Södernebben kartassa semmoisella nimellä. Se on semmoinen, siitä kulkee suurin osa pohjoisesta tulevia lintuja niin syksyllä ohi. Samoin keväällä niin on mahdollisuus seurata tästä länsipuolelta pohjoiseen meneviä muuttolintuja ja sitten tästä eteläpuolelta itään tai koilliseen meneviä lintuja. Se on hyvä tähystyspaikka lintujen katsomiseen. Sitten toinen paikka on tämä Storviken, tämän suuren laidunalueen keskellä. Se on nyt aika hienossa kunnossa, kun sieltä on ruovikko tasoitettu suurimmaksi osaksi pois ja lehmät laiduntaa ja pitää sen niityn hyvänä. Ja siellä sinne pysähtyy, tai oikeastaan siellä on koko sulan veden aikana hyvä mahdollisuus nähdä lintuja. Se on tuolta, kun tässä on nämä kaksi luontopolkureittiä saarella, punainen ja sininen reitti, punainen menee pohjoiseen ja sininen etelään, niin tämä on sen punaisen reitin varrella tämä Storviken, se kiertää sen lahden pohjukan ympäri. Ja siellä on erityisesti kaikenlaisia kahlaajia ja näkyvimpiä, niistä on töyttöhyyppä, tylli, punajalkaviklo ja sitten elokuusta alkaen myös valkoviklo, mustaviklo, liro, rantasipi ja joskus jotakin sirrejäkin sinne pysähtyy. Sitten siellä on sorsia, merihanhia laiduntamassa, harmaa haikarat usein siellä viihtyy, samoin sinne näitä paikallisia kurkia tulee syömään. Siinä on semmoinen hyvä tähystyskallio siinä eteläpuolella, mutta siinä on se huono puoli, että kun nousee sinne kalliolle, niin arimmat linnut silloin lähtee pakenemaan, että parempi olisi niitä lintuja tarkkailla sieltä alempaa puitten välistä, mistä ne hyvin näkyvät sieltäkin. No sitten tämä kolmas on tuo Baljet, tämä etelän avautuva lahti. Tuosta Esko jo mainitsi, että täällä ollaan aloittamassa laidunnusta ja siitä tulee varmasti entistä parempi lintulahti. Nyt se on tämmöinen sankkaruovikko siinä reunoilla ja se ei ole niin kuin lintujen kannalta niin hyvä kuin se, että jos olisi avointa rantaniittyä, mutta ehkä siitä kohta tulee avointa rantaniittyä. Ja tämä on tosiaan niin tuolta etelästä tuleville muuttolinnuille houkutteleva paikka laskeutua, varsinkin jos ja kun nämä rantaniityt saadaan laidunnukseen ja avoimeksi. Nyt siellä tällä hetkellä siellä on joutsenia, kahtalan joutsenta hyvin säännöllisesti ja erityisesti syksyllä myöhään ja talvella, niin se on joutsenille ja sorsille tämmöinen suojapaikka, kun merellä on kova merenkäynti, niin ne usein tulee tänne sitten suojaan lahdille, tukkasotkat, telkät, koskelot ja niin edelleen. Ja siellä on kaksi paikkaa, josta siihen näkee täältä itäpuolelta tuosta rivitalon rannasta ja sitten länsipuolelta tuosta kallion päältä, niin siinä on sellainen näköalapaikka, molemmista näkyy hienosti sinne lahdelle, eikä paljon häiritsekään, vaikka siitä niitä lintuja katsoo. No sitten monasti ihmiset kyselevät näistä harvinaisista linnuista. Ne on vähän siitä hankalia niin kuin opastamisen kannalta, että ne harvinaisuudet ei olisi muuten harvinaisia, jos niitä tietäisi, missä niitä näkee. Ne on, niiden esiintyminen on vähän semmoista ennakoimatonta ja yllättävää, ettei aina voi ennustaa, että milloin ja missä niitä näkee. Mutta kuitenkin keväällä, varsinkin toukokuussa, kun tulee tämmöisiä oikein lämpimiä ja helteisiä ilmoja, niin silloin usein tulee etelän suunnasta tämmöisiä harvinaisempia lintuja. Ja sitten tämmöisellä paikalla niitä voi nähdä, ei kylläkään tätä sininärheä, mutta monia muita, niin voi nähdä mielenkiintoisia vähän harvinaisempia lintuja melkein mihin aikaan vuodesta tahansa, mutta sanoisin, että toukokuun, kesäkuun alku ja sitten syyskuu, lokakuu on hyviä harvinaisuusaikoja. Ja yleensä se liittyy lämpimiin ilmoihin, myöskin syksyllä lämmin ilma suosii näitä. No, ihmiset, oletan, että ihmiset kysyy
oletan ja tiedän, että ihmiset kysyy oppaalta linnuista. Ja aika tavallinen kysymys on se, että onko täällä mahdollisuus nähdä se ja se lintu. Ja niin siihen nyt on, sanotaan se helpoin vastaus on, että on se mahdollista, mutta ei pysty sanomaan, että milloin ihan tarkkaan. Mutta sitten ne ihmiset, joita on saanut innostumaan näistä linnuista, niin ne sitten kysyy myöskin, että milloin tänne sitten kannattaisi tulla, jos niitä haluaa nähdä. No silloin se on tietysti nämä parhaat lintuajat keväällä ja syksyllä, erityisesti toukokuu ja syyskuun loppu, lokakuun alku on niitä hyviä. No sitten se vaikeampi kysymys, mistä sen tuntee, niin siihen nyt en odota, että kuka tahansa opas osaa selittää lintujen tuntomerkkejä, että siihen ne on vaikeita kysymyksiä. No sitten helpompi kysymyksiä on se, että mitä varusteita tarvitaan linturetkelle, niin öyrön olosuhteissa kiikari, hyvä kiikari, ja sitten jos haluaa enempi satsata harrastukseen, niin sitten kaukoputki ja jalusta, jolla pystyy sitten vesilintuja, erityisesti vesilintuja ja merellä liikkuvia lintuja paremmin seuraamaan. Ja sitten kun nyt emme oleta, että kaikki öyrön oppaat ovat hyviä lintuoppaita, niin sitten kun kysytään parempien lintuoppaiden perään, niin sitten kannattaa sanoa, että kannattaa lähteä mukaan näille öyrön opastetuille linturetkille, joita nyt ensi syksynä on tarkoitus tulla tähän öyrön palvelujen tarjontaan mukaan. Eli tarkoitus on, että nyt lähdetään kokeilemaan tämmöisiä nimenomaan linnusta kiinnostuneille ihmisille tarkoitettuja matkapaketteja. Esimerkiksi perjantaista sunnuntaihin, että lintuopas mukana, joka etsii, näyttää ja tunnistaa, opettaa linnuista kävijöitä. No niin, tässä oli tämä esitys. Viimeinen kuva, syyskuun lopun auringon nousu eteläkärjestä. Tämä harrastus tarjoaa mukanaan tämmöisiä tilaisuuksia tämmöisiin kivoihin elämyksiin. Kiitos. Kiitoksia, Jouko. Taas oli kyllä mielenkiintoinen pläjäys. Täällä on Esko laittanut sulle kysymyksen chattiin. Auttaisiko Storvikenin linnuston tähylykalliolla joku näkösuoja? Onko se ollut puheissa keskusteluissa? No sitä mekin on mietitty, mutta aikaisemminkin, mutta semmoista on oikein vähän vaikea tehdä semmoista. Sieltä tarvitsisi olla joku semmoinen aita edessä, ja oikeastaan parempi on se, olisi Laura se, että tai sanotaan, no en mä tiedä parempi, mutta se mitä voisi tehdä, niin se luontopolku nyt kun se tulee siihen lähelle sitä Lahden rantaa, niin se, jos sen siirtäisi se luontopolku hiukan kauemmas siitä rannasta. Niin siitä, joo, Matti kanssa on siitä puhetta, että se tehdään. Joo, siinä on semmoinen linja olemassa, mistä pääsisi, se olisi yksi asia melkein. Ja sitten jos sitä ajattelee sitä näköestettä siellä, niin se olisi melkein pätkä lauta-aitaa siinä kallion päällä, niin sitten se auttaisi kyllä. Mutta se ehkä ei ole kauhean kaunis. Niinpä, sepä siinä. Joo, ja sitten sun esityksen aikana täällä chatissa oli keskustelua näiden esitysten jakamisesta. Ja Jaakko ja Mikko ainakin kuittasi, että esitysten jakaminen on ok, kun hän ei julkiseen levitykseen tekijänoikeussyistä, ja oletan, että Eskolla, Joukolla voi olla vähän sama näkövinkkeli. Ja toimittakaa mulle Esko ja Jaakko sit noin jutut, niin mä kyllä sit laitan niitä sähköpostilla jakoon. Mulle ei ikävä kyllä ole kaikkien osallistujien sähköpostiosoitteita. Täällä on sellaisia minulle vähän vieraitakin nimiä, mutta Niinalle nyt esimerkiksi hän kysyy omiin koulutuksinsa, niin toki lähtee sitten tulemaan. Laittakaa mulle sähköpostiosoitteita
jos haluatte nämä aineistot sähköisenä. Joo, Laura, se käy hyvin, mutta nyt on tuossa se, minkä mä huomasin, kun mä lähetin tämän oman esitykseni sulle, niin mulla ei ole semmoista sovellusta, millä saisi tuon PDF:n pienennettyä. Siitä tulee niin hiton suuri, että sulla on varmaan Metsähallituksen koneella semmoinen, että saat sen puristettua yhteen kymmenesosaan siitä, mitä se nyt on. No, pitää kysyä siihen apua sitten, mutta kokeillaan. Se on mutta saa jakaa vapaasti, eikä... Ja valokuvat on minun, niin voidaan antaa käyttöoikeudenkin niihin saman tien. Ja sitten chattiin laittoi toi Sanna-Mari näistä virtuaalioppaispostauksen, eli niitä on nyt tehty 5 kappaletta, ja niissä muutamassa mennään. Onko saarihyppelyt Saaristomerellä nyt ainoa, missä oli Öörösi, taisi olla mukana? Ja ne on kaikki nämä virtuaalioppaat semmoisia, joita saa markkinoinnissa käyttää yrittäjät. Ja se 12. toukokuuta on järjestetään ne webinaari. Päivi Pälymäki ja Sanna-Mari täällä oli, joista ainakin on mukana siinä. Niin, että miten se teknisesti voisi tapahtua ja vähän ideoita, miten näitä voisi hyödyntää ja jakaa. Okei. Hei, nyt varmaan näyttää siltä, ei aikataulu pidä, mutta mä en ole niin kuin halunnut keskeyttää, kun on ollut hyviä esityksiä, mutta mennään eteenpäin. Aikaisemmin on ollut tätä historiapainotteisuutta enemmän, mutta mulla oli tullut sinne tunne, että nyt sitä on parina vuotena ollut niinkin paljon, että nyt otettiin enemmän tätä luontoa, perhosia ja lintuja mukaan. Et Mikolla nyt, sulla oli näistä opuhoveista sitten puheenvuoroja. No, ehkä se näkyvin juttu matkailla. Ole hyvä, Mikko. Tykkiveneen Uumenista, tykkivene Karjalalta. Ollaan täällä ja sainko esityksen näkyviin, että näkyy vielä, kun laitat sen täysruudulle. Kyllä. Okei, eli tarkoitus olisi puhua näistä tykeistä ja linnoituksista ja vähän niiden merkityksistä. Toki tässä nyt tulee sitten vähän kaikkia samalla kertaa, mutta mennään nämä merkitykset edellä. Historiasta varmaan on osa kuullut montakin mun esitystä ja on tietenkin varmaan tuttuakin asiaa, mutta koitin tähän jotain uuttakin vähän löytää. Eli mitkä me Forum Marinumi ollaan, eli mä olen täällä Forum Marinumissa merivoimien historiasta vastaavana tutkijana. Ja Forum Marinum on merenkulun valtakunnan erikoismuseo ja merivoimien historian museo. Ja ollaan sitten Metsähallituksen kanssa yhteistyössä tehty Öörössä tätä historiasta kertovaa opasmateriaalia. Ja nyt sitten ollaan tavallaan näiden tykkien kautta mukana siellä, eli merivoimien tavallaan kanssa välimiehenä siinä, että siellä on mahdollisuus yleisön päästä käymään. No, nämä merkitykset tavallaan, mikä merkitys näillä linnakkeilla ja tykeillä oli, niin tavallaan muutama semmoinen kohta, jossa se on ollut tavallaan merkittävimmillään, voisi sanoa näin. Eli ensimmäinen maailmansota silloin, kun ne linnoituslaitteet sinne rakennettiin. Se oli siis Venäjän meripuolustuksella aika keskeinen kohta, kuten tietenkin suurin osa Suomen rannikosta, mutta tässä oli tärkeä ulosmenoväylä tuonne Riialahden suuntaan, eli sinne Viron saarten väliin. Ja sitten jatkosodassa 1941 tämä oli osa etulinjaa, koska silloin rintamalinja oli siinä Hankoniemellä, eli Hangon vuokra-alue oli Neuvostoliitolla, jolloin sitten Öörö oli ihan etulinjassa, voisi sanoa näin. Ja sitten kolmas pointti, joka ehkä vähän unohdetaan, niin on se, että kylmän sodan aikana tuolta 60-luvulta 80-luvulle asti oli aika isokin merkitys sillä, että meillä oli valmiutta tuolla ulkona. Eli tavallaan tämmöinen keskityttiin tämmöisen isomman maihin nousun torjuntaan, ja silloinhan Neuvostoliitto hallitsi koko Baltiaa ja muuta, jolloin tavallaan sen
sen tota mahdollisen uhkan torjumiseen, niin näillä oli hyvinkin suuri merkitys. Sitten kaikki se valvonta, mikä liittyy meriliikenteen ja erityisesti sota-alusten liikkeiden valvontaan, niin se oli toki erittäin tärkeä. Vesikuuntelu ja muu tällainen. Kaikki nämä sukellusvene-tapahtumat 70-80-luvulla, mitä esimerkiksi Ruotsin rannikolla oli ja niin edelleen. Ja nykyään sitten sillä on kyllä merkittävä historiallinen merkitys. Näitä tämän tyyppisiä linnakkeita ei hirveän paljon ole enää jäljellä. Ja varsinkin sitten se kerroksellisuus, että siellä on toimintaa tai jälkiä toiminnasta sieltä ensimmäisen maailmansodan ajoilta aina sitten melkein nykypäivään asti. Ja sitten sillä on myös tavallaan näitä henkilökohtaisia merkityksiä niille, jotka siellä on palvelleet, työskennelleet ja asuneet. Eli näitä. Ja Örehän on niin kuin sijainniltaan ollut aina tärkeä. Siinä on ollut hyviä ankkuripaikkoja lähistöllä. Ja, ja sitten on ollut tärkeää siis myös valvoa. Ja tähän oli alun perin laidunmaata, niin kuin tiedetään, ja mihin sitä nyt sitten vähän ollaan palauttelemassa osittain. Eli sehän oli silloin, kun linnoituslaitteet sinne ensimmäisen maailmansodan aikana rakennettiin, niin se oli hyvin avointa. Puusto oli paljon hakattu. Sillä alueella on ollut sinänsä ankkuripaikkana, tukeutumisalueena merkitystä 1700-luvulta alkaen oikeastaan enenevässä määrin eri sotatapahtumien yhteydessä. Ja siitä esimerkiksi kuvaavana esimerkkinä on yksi tavallaan merkittävimpiä meritaisteluita. Hyvin pieni kohakka kyllä todellisuudessa, mutta niin kuin henkisesti Venäjän laivastolle merkittävä, eli Riilahden taistelu 1714, jolloin Venäjän laivasto saavutti ensimmäisen merkittävän merivoittonsa. Ja sitten Suomen sodan aikana 1808-1809, toki näiden 1700-luvun muidenkin sotien aikana, niin sillä alueella on ollut laivoja ankkurissa ja huoltanut, hakenut vettä ja niin edelleen. Niin 1808 niin venäläiset hyökkäsivät epäurheilijamaisesti talvella, jolloin Ruotsin laivasto ei päässyt avuksi ja pystyi valtaamaan sitten melkein koko Suomen alueen, kunnes sitten kevät tuli ja ruotsalaiset pääsi taas liikkeelle. Mutta siinä välissä oli sitten tärkein linnoitus, eli Sveaborg, eli Suomenlinna, antautunut. Ja sen jälkeen Ruotsin laivasto keskittyi yritykseen päästä maihin tai lyödä venäläiset täällä Turun saaristossa. Ja silloin sitten isommat alukset, eli iso avomerilaivasto tuli ja yhdessä brittilaivaston kanssa ankkuriin tuonne Örön vesille. Ja sieltä käsin sitten torju tavallaan tai sulki Venäjän isommat alukset pois Itämereltä. No nyt sitten, kun meillä on tässä pandemia käynnissä vielä jollain tavalla, niin ennenkin niitä on ollut. Koleraepidemiat 1830-luvulla tai 1800-luvulla useampikin epidemia. Ja silloin esimerkiksi Öröluona oli karanteenipaikka laivoille, jossa oli havaittu koleraa. Signaalilippu tuossa, joka kertoo karanteenista. Toisia ankkuripaikkoja oli sitten tuolla Korppoon suunnalla ja sitten Rauman tai Uudenkaupungin ulkopuolella. Sitten koska tässä kulkee tärkeä väylä, niin sen tavallaan merkitsemisestä ja sen siinä navigoinnista niin on ollut tietenkin keskustelua pitkään. Ja esimerkiksi metsän kaatamisesta keskusteltiin 1890-luvulla. Paikalliset halusivat kaataa metsän sieltä, mutta Turun laivanpäällikköyhdistys koki, että se on tärkeä navigointin apuväline, koska siihen aikaan pitkälti navigoitiin silmämääräisesti havainnoilla, jolloin sitten saaren muoto ja sen profiili oli tärkeä. Ja sen takia sitten määrättiin saarelle metsää jätettäväksi. Ja tämän navigoinnin karikkoisten vesien takia, niin
se oli ongelma josta pitkään, ja varsinkin sitten kun talvimerenkulku alkoi yleistyä, navigoitiin paljon pimeämpiin aikoihin, jolloin sitten oli tärkeää avustaa sitä, ja senpä takia sitten sinne lähistölle Bengtsäärin luodolle rakennettiin 1900-luvun alussa majakka. No mikä sitten sai aikaan sen, että tämä Örö tuli tämän linnoittamisen kohteeksi, tai ylipäätään Suomen rannikon saaret, niin johtui pitkälti Venäjän ja Japanin sodasta, koska Venäjän ja Japanin sodassa niin Venäjä menetti valtaosan laivastoaan. Venäjän laivasto oli saarettiin Port Arthuriin tuonne Korean Niemimaalle, Venäjän Tyynenmeren laivasto, ja sitten he lähettivät avuksi sinne Itämereltä valtaosan laivastoaan, joka sitten tuhoutui Tsushiman meritaistelussa 1905. Ja tämän takia sitten Venäjä keskittyi rakentamaan rannikkolinnakkeita tai suunnittelemaan puolustuksensa rannikkolinnakkeisiin ja miinasulkuihin, koska tuollaisen sotalaivan rakentaminen kesti useita vuosia, jopa kymmeniä vuosia, jolloin sitten uuden laivaston rakentaminen ei ollut ihan nopea toimenpide. Ja senpä takia sitten ensimmäisen maailmansodan syttyessä niin tuli jo kiire, eli oli nopeasti saatava tämä linnoitusjärjestelmä kuntoon. Ja voi sanoa, että tämä venäläisten jättämä perintö niin on ollut sitten Suomen puolustusvoimat on saanut kiittää sitä, koska meillä ei olisi itse ollut mitään mahdollisuutta toteuttaa tällaisia rakennustoimia ja hankkia sellaista tykkimäärää, mitä esimerkiksi venäläiset meille jätti. Ja voi ajatella, että se on aika jännittävä asia, että tavallaan tämä kalusto, minkä venäläiset vuonna 18 jätti, niin oli käytössä 80 vuotta melkein. Eli se on ollut aika keskeinen osa. No Venäjän puolustus perustui tavallaan tämmöiseen pääpuolustuslinjaan, joka oli ajateltu tai joka suunniteltiin ja rakennettiin tuohon Porkkalan ja Naissaaren välille keskelle Suomenlahtea puolustamaan Saksan tekemään hyökkäystä. Pelättiin, että saksalaiset tekee ison laivasto-operaation tavallaan kohti Pietaria. Mutta sitä ei sitten ensimmäisen maailmansodan alkuvaiheessa tullut, jolloin sitten alettiin rakentaa linnakkeita myös niin sanottuun etuasemaan tai sivusta-asemaan Viron saarille ja sitten tänne Turun ja Ahvenanmaan saaristoon. Ja yksi tärkeimmistä tykkimalleista, millä sitten pippuroitiin suurin osa saaristoa, oli tämä 6-tuumainen 152 millin kaneetykki, joita sitten Suomeenkin jäi valtaisa määrä sitten ensimmäisen maailmansodan jäljiltä. Ja nämä oli meillä käytössä tosiaan 80 vuotta. Ja se oli siinä merkittävä, että niitä voitiin sitten melkein jokaisen niemennokkaan tuupata, että ne oli siinä mielessä todella, todella erinomainen väline. Ja niitä kehitettiin ja parannettiin sitten vuosien varrella. Niihin muun muassa laitettiin uudet putket ja sitten katettiin tämmöisellä kuvulla. Tuossa on kuva Katanpään linnakkeen 6-tuuman tykistä. Ja ensimmäisen maailmansodan aikana Venäjän laivasto oli pääasiassa Helsingissä sen pääpuolustuslinjan takana. Ja sitten ajoittain teki syöksyjä sitten Rialahden yli, tai lähetti laivoja sinne Viron saarten välistä sinne Rianlahdelle, jossa käytiin taisteluita. Saksalaiset teki tämmöisiä hämäys- tai testaushyökkäyksiä silloin ensimmäisen maailmansodan alussa, ja kävivät muun muassa vuonna 1914 pommittamassa Bengtsäärin majakkaa. Ja tällaista ei tietenkään haluttu, että pääsisi tapahtumaan, saatika sitten sitä, että niillä olisi myös joukkoja mukana ja tekisivät jonkunnäköisiä maihin nousuja. Saksalaiset sukellusveneet operoi myös melko aktiivisesti Itämerellä, upottivat muun muassa venäläisen risteilijä Palladan, kun se oli uskaltautunut ulos näiden miinasulkujen ulkopuolelle. Ja sitten aivan Örön vieressä niin ajoi miinaan entinen risteilijä Minin eli miinalaivan Ladoga.
joka oli ollut miinanlaskuoperaatiossa ja takaisin tullessaan sitten ajo miinaan. Ja sen miinan oli laskenut aivan uudenlainen ase, eli miinoja laskeva sukellusvene. Ja tämä UC-4 oli laskenut miinan siihen Öörön väylälle. Venäläisten onneksi sen miinan uhriksi joutui vain tämmöinen vanha miinalaiva, eikä sitten heidän uudet taistelulaivat, jotka käytti tätä samaa väylää. Ja tämän jälkeen sitten oli äärimmäisen tärkeä saada estettyä tällaiset tapahtumat ja rakentaa sitten linnoitusverkko myös tänne Turun saaristoon. Tuossa näkyy muutamia esimerkkejä. Ja silloin kun suurvalta lähti liikkeelle, niin sitä tehtiin sitten isosti. Eli rakennettiin kokonainen järjestelmä, johon kuului viestiverkko, lentotoimintaa, laivastoyksiköitä, vartioveneitä, yhteysliikennettä ja niin edelleen. Tuossa muutamia esimerkkejä. Esimerkiksi lentotukikohta rakennettiin, tai lähin Ööröitä oleva lentotukikohta oli Kemien Jungfrusundissa. Siellä on vieläkin yksi vaja, joka on jäljellä siitä lentoasemasta. Ja sitten toinen sen tavallaan sivuasema tai tämmöinen laskeutumistukikohta oli Jurmossa. Ja tosiaan niin kuin tässä on sanottu, eli se oli tärkeä väylä, tärkeä ankkuripaikka ja sen takia sitten piti suojata kunnolla. Ja se rakennettiin kolme patteria ja niihin liittyvät kasarmit ja huoltorakennukset. Tämä iso 12 tuuman patteri, josta kohta lisää. Sitten pienempi tai 6 tuuman patteri ja sitten 120 mm patteri sinne pohjoispuolelle. Ja ajatus näillä tykeillä oli se, että nämä isot tykit, eli 12 tuuman 305 mm tykit, niillä oli tarkoitus ampua niitä isoja laivoja, isoja taistelulaivoja, risteilijöitä, isoja aluksia. Ja sitten pienemmillä tykeillä oli tarkoitus torjua sitten lähelle pyrkeviä pienempiä aluksia, tavallaan suojata niitä isompia tykkejä. Sitten tänne asennettiin myös jo ilmatorjuntatykkejä, koska saksalaisilla oli sitten käytössä myös ilmalaivoja, jotka silloin tällöin seikkaili jopa täällä Suomenkin yläpuolella ja niitä vähän pelättiin. No sitten ensimmäisen maailmansodan jälkeen tilanne tietenkin jonkun verran muuttui, eli silloin Suomen puolustus tavallaan jouduttiin kääntämään toiseen suuntaan, eli käännettiin puolustusta itään, ja silloin sitten itään sijoitettavat linnoitukset tuli tärkeämmäksi, eli kauhealla kiireellä siirrettiin sitten paljon pienempiä tykkejä tuonne Laatokalle ja itäiselle Suomenlahdelle, ja silloin sitten hiukan merkitys pieneni siinä 20-luvulla. Mutta sitten 30-luvulla tilanne alkoi taas palata, koska Ahvenanmaan varmistaminen, Ahvenanmaan suojaaminen alkoi muuttua tärkeämmäksi ja meriliikenteen varmistaminen muuttui koko ajan tärkeämmäksi. Ja koko ajan Ööröllä oli sitten merkitys koulutuslinnakkeena, koulutuspaikkana. Tuossa on kuva sitten tästä 12 tuuman patterialueesta 30-luvun lopulla. Siinä näkyy sitten paljon nykyiseenkin säilynyttä rakennuskantaa. Ja siinä on sitten tämä Metsähallituksen tekemä opastuskuva tästä alueesta. Eli tosiaan siinä oli neljä tykkiä tämmöisissä avoasemissa. Tuossa näkyy vähän huono kuva niistä tyköistä, mutta kuitenkin. Ja tosiaan nämä oli aivan uusia aseita, nämä oli valmistettu vuonna 1914 ja 15, eli ihan uusia putkia, kun ne sinne asennettiin. No näistä sitten kaksi tykkiä, niin siirrettiin sitten 30-luvun lopulla tuonne Viipurilahdelle Ristiniemeen. Ja sitten samalla sitten siirrettiin sitten toinen tykki tuosta ykköspatterista sinne kakkoselle ja sitten katettiin ne tykit sitten uusilla suojarakenteilla siinä talvisodan aikana. Ja tuossa sitten hiukan sen teknisiä tietoja, niitä nyt ei tarvitse sen enempää muistaa, mutta siis iso
mötikkä sieltä lähtee, 400 kiloa painava granaatti. Se putki painaa itsessään semmoinen 50 tonnia. Ja semmoinen teoreettinen tulinopeus on yksi laukaus minuutissa, eli ei se mikään pikatykki ole. Tuossa on kuvaa sieltä tykkiasemasta sisältä ja tuossa sieltä ylhäältä putken takaosasta. Ja se on siis 360 astetta kääntyvä lavetti ja ammuksia säilytettiin siellä erillisissä panoskellareissa ja sitten siirrettiin nostovaunuilla ja nostureilla sinne ylös putkelle ja saatiin ladattua se tyyppi. Tuossa näkyy viimeisimpiä ammuntoja 50-luvulta, jolloin se tykki oli vielä käytössä ja siinä ei jää sitten putsaamassa sitä tykin piippua. Sillä ei tosiaan hirveän aktiivisesti harjoiteltu, koska tuo putki kuluu, kun sillä ammutaan. Sen on arvioitu kestävän semmoinen hiukan reilu 100 laukausta, eli ei mitään hirvettäviä määriä, mutta siellä Ristiniemessä Viipurilahdella silloin talvisodan aikana, niin niillä putkilla ammuttiin parisen 100 laukausta, että kyllä se ainakin sen määrän juuri ja juuri kesti. Ja sitten siitä aina seuraa kaikennäköistä muuta mukavaa, eli helposti ikkunoita särkyy siellä ympärillä painealusta ja niin edelleen, eli piti tehdä sitten varotoimia, ikkunoita irrotella ja muuta, kun tykillä ruvettiin ampumaan. Näitä isot tykit oli sitten etenkin vuosien varrella päässyt aika lailla huonoon kuntoon. Ja 1998 aloitettiin eri asehistorian ja rannikkotykisten yhdistysten toimesta kunnostusoperaatio, jolloin niitä tykkejä alettiin kunnostaa vapaaehtoisporukalla. Ja sotamuseon valvonnassa ja merivoimien tuella silloin hommaa tehtiin. Ja nyt sitten tämä kunnostustyön tuki on tavallaan sitten siirtynyt Forum Marinum -hoitoon, eli pyritään tukemaan sitä talko-projektia. Ja opastusmaksuista kerätään pieni osuus näiden kunnostustöiden lähinnä maalien rahoittamiseksi, että saadaan maalit ja muut tarvikkeet hankittua. Ja nyt sitten tietenkin koronan takia niin ei olla päästy tässä nyt hommiin siellä, eli varsinaista kunnostustalkoota ei ole muutamaan vuoteen tehty, että ensi keväänä olisi sitten viimeistään taas pakko päästä töihin, jotta ei pääse vaurioita syntymään. Sitten siellä on kaksi mielenkiintoista varaputkea, eli tykkejä varten tuotiin tavallaan varaputket, jotta voidaan vaihtaa sitten tarvittaessa loppuun ammuttu putki uuteen. Siis 50 tonnia siirtää paikalleen. Siellä on kaksi putkea, joista ainakin toinen on sitten niin sanottuja Bisertan tykkejä, eli ne on venäläisestä sotalaivasta, joka jäi sitten vallankumouksen seurauksessa valkoisten venäläisten haltuun ja purjehti sitten vallankumouksen loppuvaiheessa, Venäjän sisällissodan loppuvaiheessa Välimerelle ja internoitiin loppujen lopuksi Ranskan Algeriaan. Ja sieltä sitten Suomi oli niitä tykkejä 30-luvulla lopulla ostamassa ja sitten talvisodan aikana lopulta sai niitä tykkejä sieltä ja niitä sitten kuljetettiin tänne Suomeen. Mitä niillä sitten ammutaan niillä tykeillä? On erilaisia granaatteja. Sirpalegranaatit on lähinnä tarkoitettu miehistöjen joukkojen tuhoamiseen, eli ne räjähtää osumasta. Niitä ei niin paljon näillä isoilla tykeillä ollut tarkoitus käyttää. Lähinnä oli tarkoitus käyttää panssarigranaatteja, eli panssarilevyjen lävistämiseen tarkoitettuja ammuksia, jotka siis on hitaammalla sytytyksellä varustettuja, eli ne räjähtää sitten vasta siellä mentyään panssarilevystä läpi. Ja tuossa Örän tykissä käytetään niin sanottua irtopanoslaukausta, eli sinne ruuti tuodaan sitten kahdessa
irtopussissa sinne putkeen, jolla se granaatti ammutaan sieltä ulos. Pienemmissä tykeissä, niin kuin niissä 6 tuuman tykeissä, on sitten kartussilaukaus, eli sillä on ammus, tai se granaatti ja sitten hylsyyn sijoitettu panos niin siinä. Tuossa näkyy, miten tämä tämmöinen torni tavallaan toimii. Tämä nyt on taistelulaiva esimerkkinä tässä, miten sinne nostetaan se granaatti hissillä ylös ja sitten ne ruutipussit perään ja ammutaan menemään. Eli periaatteessa tuo Öyrönkin torni toimii melko lailla saman tyylisesti. No sitten niistä pienemmistä tykeistä, eli niistä 6 tuuman tykeistä hiukan, ne on malli, joka on kehitetty 1890-luvulla Venäjän laivastolle. Ja sekin oli tarkoitettu käytettäväksi tykkitornin sisällä, jolloin siinä oli palautusjouset siellä putken alla, jolloin se mahtui paremmin sinne ahtaisiin tiloihin. Tällöin sitä ei kuitenkaan pystynyt sitä ampumaan niin jyrkässä kulmassa. Ja Suomessa sitten keksittiin tehdä näille tykeille sellainen muutos, että käännettiin ne jouset tuonne tykinputken yläpuolelle, niin kuin tuossa kuvassa näkyy, jolloin sitä on mahdollista sitten kallistaa enemmän ja ampua sitten vähän pidemmälle matkalle. Sekä nämä isot, tai oikeastaan kaikki tykit oli silloin alkuun Venäjän vallan aikana sijoitettu tämmöiseen yhteisryhmityksiin. Tässä on sieltä eteläkärjestä 4 6 tuuman tykkiä rivissä, koska silloin tulejohto perustui tavallaan suoraan tulejohtoon, suora suuntaukseen, eli siellä oli tulejohtoasema siinä takana, josta sitten tiedot välitettiin noille tykeille, ja se yksi tulejohtoasema tavallaan ohjasi niitä kaikkia 4 tykkiä. Ja tämä oli tietenkin sitten tämä oli ihan toimiva järjestelmä siinä kohtaa, mutta sitten kun ilmatoiminta alkoi yleistyä, niin tämmöinen 4 tykin melko tiiviissä oleva rykelmä, niin se oli vähän helpompi sitten pommittaa, jolloin oli tarpeellista saada niitä tykkejä kauemmas toisistaan haja ryhmitykseen. Ja siinä tarvittiin sitten erinäköisiä keksintöjä sitten laskutekniikassa ja tulejohdossa, jotta sitten saatiin sitten ohjattua niitä tykkejä, kun ne oli vähän eri paikoissa. Se oli vähän monimutkaisempi järjestelmä. Nämä Öyrön 6 tuuman tykit modernisoitiin sitten 60-luvulla, eli niihin asennettiin uudet suomalaiset Tampelan tekemät putket, ja sitten niitä katettiin näillä suojakuvuilla. Ja tällä tavallaan niiden käyttöikää jatkettiin aika pitkään, ja vielä 80-luvulla näihin tykkeihin oli kehitteillä uusia ammuksia ja muuta, eli ne oli kyllä niin kuin pidettiin tavallaan hyvässä operatiivisessa kunnossa koko niiden käyttöajan. Ja tämä olikin tavallaan yksi semmoinen merkittävä tekijä just sitten kylmän sodan aikana, että meillä oli tämmöinen puolustus näitä tykkejä vähän joka saaressa, niin se muodosti semmoisen pelotteen, että sitä ei sitten kukaan halunnut kokeilla. Se näkyy miehistöä, siinä oli semmoinen 13-14 miestä, ja tuossa on sitten Mäkiluodosta kuva, jossa on etäisyysmittari siinä tämmöisen tornin takana. Ja tämä nyt sitten Öyröissä, yksi näistä 6 tuuman tykeistä on sitten ollut viimeisimmän kunnostusoperaation kohteena, eli muutama vuosi sitten se maalattiin ja siistittiin asianmukaiseen kuntoon. Siellä on toki vielä muutama kunnostamatonkin kappale. No sitten siellä tavallaan pohjoisen suuntaan, oikeastaan keskellä saarta, niin oli Venäjän vallan aikana 120 millin patteri. Se on nykyään sinne metsittynyt sinne maastoon. Ja siellä oli sitten tämän tyyppiset tykit ensimmäisen maailmansodan aikana. Siihen ei ehditty rakentaa ihan niin paljon tavallaan hirsirunkoista rakennuskantaa, enemmän lautarakennuksia, jolloin ne sitten myös sitten on hävinneet sieltä ne rakennukset ehkä eniten. Mitä näillä tykeillä sitten saatiin aikaan, niin
voi sanoa, että ne oli kyllä silloin ensimmäisen maailmansodan aikana niin melkoinen pelote, nimittäin tuommoinen 305 millin tykinammus, niin se olisi tavallaan lävistänyt minkä tahansa sen aikaisen sotalaivan panssaroinnin. Tuossa on kuvaa mitä isot tykit tekee, kun niillä parturoidaan tuommoista sotalaivaa. Ja pahimmillaan tietenkin saattoi tapahtua niin, että sopivaan kohtaan osuttaessa niin se koko iso sotalaiva saattoi räjähtää kappaleiksi. Eli jos se sattui, että osuttiin johonkin, mistä tuli pääsi ruutia ammusvarastoihin, niin sellainen parikin osumaa niin saattoi jopa räjäyttää tuommoisen ison sotalaivan. Eli sellaista tapahtui kyllä. Eli niillä oli melkoinen vaikutus. Mitä sitten taas nämä linnakkeet kesti? Moni voi miettiä, että se on tämmöinen kiinteä kohde tuolla, että sitä olisi helppo pommittaa hajalle. Periaatteessa kyllä, mutta se on kuitenkin aika pieni maali. Laiva liikkuu, se heiluu, ja siitä tuommoiseen pieneen maalin osuminen niin ei ole kovin helppoa. Ja sitten kun laivatykitkin on tehty sitä varten, että niillä ammutaan toisia laivoja pääasiassa, eli ne ampuu hyvin matalalla lentoradalla, jolloin sitten osuminen tuommoiseen hyvin matalaan pieneen maaliin niin on aika vaikeaa. Ja sitten kun vaikka niitä lentokoneellakin pommitettiin, niin sekin on lentokoneesta pudotettavalle pommillekin, niin se on aika pieni maali, jolloin tuommoisen katetun patterin tuhoaminen, niin se on oikeastaan äärimmäisen vaikea homma. Eli ne usein kesti hyvinkin paljon. Tuossa on esimerkiksi Normandian rannikolta maihin nousun jälkeen saksalainen bunkkeri, ehjä bunkkeri, vaikka sitä on ties millä liittoutuneet pommittaneet. No sitten tosiaan Öyröissä oli myös ilmatorjuntatykkejä. Siellä oli muutama 75 millin Zenit-tykki, eli tämmöinen ilmaan ampuva korkealla korotuskulmalla oleva tykki. Ja niitä sitten myös sinne sitten asennettiin myöhemmin lisää, eli harjoituskäyttöön myös tuotiin 50-luvulla sinne 75 millin tykkejä. Niitä saattaa siellä Etelä-Kärjen kallioissa muun muassa nähdä näiden tykkien asemia. No sitten merkittävät vaiheet sitten sotien aikana. Öyrö oli talvisodan aikana tietenkin tärkeässä asemassa, vaikkakaan se ei ollut ihan täydessä valmiudessa, koska tykkiä oli just siirretty ja niitä oltiin kattamassa. Ja se oli vähän niin kuin kesken se työ. Ja tuossa näkyy Neuvostoliiton Itämerilaivaston ilmavoimien hyökkäyssuuntia silloin talvisodan ensimmäisinä päivinä. Ja meidän laivasto olikin sitten siinä melko lähellä hyökkäyssodan redillä. Ja talvisodan ensimmäiset pommitukset kohdistui nimenomaan meidän laivastoa vastaan, eli Neuvoston ilmavoimat yritti löytää ja pommittaa meidän panssarilaivoja. Mutta sitten varsinainen tiedusteluosasto löysi panssarilaivat sieltä ja yritti pommittaa. Ei saanut paljon vahinkoja aikaan, ja sitten kun varsinainen pommituslaivue saapui, niin meidän panssarilaivat olikin siitä sitten jo häipyneet, ja sen jälkeen sitten se osasto suuntasi varamaaliin, joka oli Helsinki, Hietalahden telakka, ja siellä sitten yhdet Helsingin pahimmat tuhot tapahtui sitten siinä talvisodan ensimmäisenä päivänä. No sitten muuten talvisodan aikana niin nämä pommitusoperaatiot jatkoivat, erityisesti Turun satama oli yksi niitä tärkeimpiä Neuvostoliiton ilmavoimien kohteita, ja Öyrö oli silloin tärkeässä valvontaroolissa, eli ilmavalvonta, eli annettiin ilmoituksia sitten Turun ilmapuolustukselle lähestyvistä koneista. Yritettiin muutaman kertaa ampua sinne ilmaan, mutta nämä rannikkotykit ei ollut kauhean hyviä ilmatorjunnassa. No sitten talvisodan jälkeen niin jouduttiin Hankoniemi luovuttamaan Neuvostoliitolle tukikohdaksi, jolloin sitten Öyrö jäi tavallaan ihan etulinjaan sitten Hankoniemeen nähden.
Ja äärikantamalla niin Öyrän näillä 12 tuman tykeillä pystyttiin ampumaan lähes sinne Hangon satamaan asti. Ja pystyttiin häiritsemään sitä Neuvostoliiton huoltokuljetuksia. Ja Bengtsäärin satama tässä, tai Bengtsäärin majakka tässä toimi hyvänä tähystyspisteenä, josta sitten pystyttiin johtamaan näiden Öyrönkin tykkien tulta. Ja tämän johdosta sitten heinäkuussa 1941 niin Neuvostoliiton oikeastaan rajajoukot oli päättäneet, että siitä majakasta tehdään selvää. Ja heillä oli käynnistyvät operaation, jossa oli tarkoitus nopeilla vartioveneillä tuoda sinne maihinnousujoukot ja räjäyttää se majakka pois. Onneksi sitten kävi niin, että se vene, jossa ne räjähteet oli, niin ei päässyt rantaan, vaan se onnistuttiin torjumaan, jolloin miehiä kyllä pääsi, mutta niitä varsinaisia räjähteitä ei tullut saareen, millä oli sitten tarkoitus se majakka räjäyttää. Siellä oli sitten osasto Auvinen, tykkiveneet oli varmiudessa Hiittisissä ja lähetettiin sitten auttamaan. Ja sitten Öörön, Granholmin ja Kruukköön patterit ampu sitten näitä sekä saarta että sitten näitä aluksia, jotka siinä ympärillä parveili. Ja koko rannikkolaivasto, panssarilaivat mukaan lukien, sitten keskitettiin sinne Öörön alueelle ja panssarilaivat saapukin sitten sinne Öörön länsipuolelle. Ja kun venäläiset ei onnistunut siinä sitten räjäytysoperaatiossa, niin he yritti pommittaa sen Bengtsäärin majakan sitten rikki ja saivat osumiakin siihen sitten ilmahyökkäyksissä. Ja varsinainen pommitusosasto, joka oli sitten tulossa tuhoamaan lopullisesti majakkaa, niin havaitsikin sitten panssarilaivat siellä Öörön länsipuolella ja hyökkäsi niitä vastaan, eikä sitten siihen majakkaan, jolloin majakka sitten säästyi siinä kohtaa. Öyröstä tosiaan ammuttiin 8 laukausta lähinnä russareen suuntaan ja sitten karkottamaan ja ajamaan takaan tavallaan niin kuin Bengtsääristä vetäytyviä aluksia. No toisen maailmansodan jälkeen sitten tuli edelleen hankala tilanne jatkuu, eli silloin sitten Porkkalan alue oli Neuvostoliitolla vuokralla ja sitten kiellettiin raskaammat tykit itäiseltä Suomenlahdelta, jolloin sitten Öörö oli oikeastaan ainoa, johon jäi isompia tykkejä käyttöön. Ja meidän koko sitten tämän tavallaan kylmän sodan aikaisen puolustuksen perusta oli tavallaan se, että laivastovoimilla, ilmavoimilla ja rannikkojoukoilla tavallaan kulutetaan ja häiritään sitä vihollisen mahdollista maihinnousujoukkoa, jotta sitten se olisi riittävästi heikennetty, että se voitaisiin sitten varsinaisessa maihinnousun jälkeisessä tilanteessa torjua. Öörön raskaiden ja järeiden tykkien, ne oli tosiaan jonkun aikaa poissa käytöstä. Ne otettiin uudelleen 50-luvulla vielä takaisin käyttöön, kun ohjuksia ei oltu vielä siinä vaiheessa kunnolla saatu. Mutta sitten kun meritorjuntaohjukset tuli käyttöön 60-luvulla, niin sitten näiden järeiden tykkien merkitys hieman väheni. Mutta Öörön rooli sitten taas tulejohto- ja valvonta-asemana oikeastaan kasvoi. Ja silloin sitten Öörö oli tärkeä tässä valvontaroolissa ja tulejohdossa nimenomaan sitten näille ohjusaseille myös. Eli Hangon rannikkopatteristolla oli Hestebusessa tämä meritorjuntaohjuspatteri ja sen tulejohtoa pystyttiin sitten Öröstäkin hoitamaan. Ja Öörön eteläkärkeen rakennettiin suojaluolasto, sitten sinne tehtiin tämä tutka eli Raval-asema, jolloin tavallaan Öörön tämä tulejohto ja valvontarooli oli varsin merkittävä. Tuossa on tuommoisista 60-70-luvun
valmiussuunnitelmista, joita just kävin kuvaamassa Kansallisarkistossa, niin sieltä kartta näistä rannikkotykistön tutkamerivalvonta-asemista, ja siinä Örö näkyy yhtenä tutka-asemana tuossa verkostossa. Ja senpä takia sitten kun tykistöjärjestelmää vielä modernisoitiin, eli rakennettiin uudet tornitykit, 130 millin tornitykit, niin sellaisia sitten asennettiin myös Örööseen, ja ne on siellä sitten edelleen käytössä olevia tykkejä. Örössä on myös paljon erilaisia lähipuolustusasemia, juoksuhautoja, tämmöisiä betoniasemia. Ja siellä oli monenlaisia kokeiluja, eli siellä testattiin erilaisia puolustusasemia. Eli se oli tavallaan myös kokeilupisteenä erilaisille rakenteille. Ja se tekee siitä yhden mielenkiintoisen kohteen myös siinä, että siellä on näitä tällaisia kokeiluja, testirakennelmia. Eli sellaisia rakennelmia, jotka sitten sotatilanteessa voitaisiin nopeasti toteuttaa. Sitten siellä on myös ilmatorjunta-asemia näille 23 millin Sergei-ilmatorjuntatykeille, jotka oli sitten tarkoitettu sen linnakkeen lähi-ilmatorjuntaan. Ja niitä oli sitten siellä varastoituna niissä suuleissa, jotka edelleen siellä on varastokäytössä, niin oli näitä tykkejä valmiina. No sitten 2000-luvulla aktiivinen toiminta alkoi pikkuhiljaa vähentyä, ja koulutusleirejä vielä järjestettiin, ja sitten alettiin avata pikkuhiljaa linnakkaiden matkailukäyttöön. Mutta siis edelleen näillä on sotilaallinen merkitys niillä tykeillä, jotka siellä on. Siitä en voi sanoa, että mitä muuta siellä on, koska en tiedä. Eli siellä on todennäköisesti monenlaista tiedustelulaitetta edelleen sitten valvontalaitetta edelleen käytössä. Ja sitten historiallinen merkitys on varsin iso, koska ei ne ihan suurimpia rannikkotykkejä ole. Tuossa on isoimpia edelleen jäljellä olevia tykkejä, eli 406 millin tykki, Adolf-tykki Norjassa. Mutta voi kuvasta tavallaan hiukan ajatella, että millainen merkitys näillä on. Nimittäin tuossa on 305 millin rautatietykki Moskovan voiton puistossa. Ja tämä on itse asiassa, no ihan varmaan, putki taitaa olla semmoinen, mikä on Suomesta saatu sitten Neuvostoliittoon. Ainakin muutama näissä rautatietykeissä on sellaisia. Eli suomalaiset rakensi, venäläisillä oli rautatietykkejä, jotka suomalaiset kunnosti, ja sitten jouduttiin antamaan ne takaisin sitten Neuvostoliittoon sodan jälkeen. Ja eli Venäjällä näitä pidetään kovin isossa arvossa. Me ollaan tuotu ne sinne voiton puiston keskelle. Ja tämmöisiä vastaavia yhden tykin ensimmäisen maailmansodan aikaisia asennuksia, niin ei oikeastaan juuri ole jäljellä. Kuivasaaressa on toki kaksoistykkitorni, joka on myöhempää toteutusta, ja Isosaaressa myös yksi tykki jäljellä, jolloin eli muutama muukin niitä on, mutta ei ihan vastaavia. Ja sitten vastaava asema on ollut esimerkiksi Guarnseyssä. Tämä oli yksi niitä suomalaisten hankkimia tykkejä sieltä Ranskasta. Pääty Norjassa saksalaisten haltuun ja asennettiin sitten Guarnseyn saarelle Miruspatteriin, tuommoiseen rakennukseksi naamioituun tykkiasemaan. Mutta sodan jälkeen se sitten sieltä raivattiin pois sulatettiin romurautana, ja siellä sitten tämä tykkiasema on sitten taas suuri nähtävyys tänä päivänä, eli muualla mennään katsomaan näitä kuoppia, ja meillä on näitä tykkejä sitten oikeilla paikoillaan. Et siinä mielessä voidaan olla tyytyväisiä. Oikeastaan mä voisin
kiitellä tässä kohtaa ja totani, vastata kysymyksiin, jos sellaisia on tullut. Tämä oli ehkä nyt taas sellaista tykitystä. Ihan valtavasti asiaa, että nämä on sellaisia asioita, että ei kyllä kerralla omaksu. Ja minulla oli ajatuksena, että otettaisiin joku osa-alue, mutta nyt tuli tämä sellainen laaja katsaus. Sitten jos haluaa tutustua näihin, siihen elämään siellä Öörönsaarella, niin suosittelen näitä Johanna Pakolan kirjoja Laidunmaasta linnakkeeksi ja Öörön linnake. Ja nekin on sellaisia kirjoja, että kannattaa lukea useamman kertaan, niin sieltä löytyy uuden näkökulman. Ja samalla on tämä Mikon aineisto, että kun sitä selaa useamman kerran, niin sieltä aina löytää jotakin uutta. Että siinä on ihan valtava tietopaketti, tuleeko joku pikakysymys? Hyvin lyhyt kysymys on, annetaan nyt enää. Mua kiinnostaisi, että mitä tuonne oltiin rakentamassa tuonne Russaröön? Siellä on jäätävän kokoisia niin kuin kraatereita vedetty saareen. Et oliko niihin tarkoitus kans tulla jotain 12 tuumasta tai jotain vastaavaa? Russaröössä hetkinen, siellä niin siellähän on ollut odotas, nyt täytyy itsekin vähän kertailla. 8-tuumaisia siellä kai jo on. Joo, siellä on ollut jo. Kyllä niitä on suunniteltu isoja pattereita muihinkin paikkoihin, että en muista, että mitä sinne nyt oli kaiveltu sitten siellähän on muutama tykki jäljellä, mutta en tiedä niistä kraatereista. Siis Mäkiluodossa ainakin, niin sinne oltiin kaivamassa 14-tuumaisia tykkejä, ja ne oli osittain valmiinakin silloin ensimmäisen maailmansodan aikana, mutta ei ehtinyt niin kuin asennukseen. Et niihin asennettiin sitten myöhemmin 12-tuumaiset sitten suomalaisten toimesta. Mutta näistä Russaröön kraatereista en osaa sanoa tähän. Joo, ne nimittäin niin suuria, että ei varmaan ollut kyllä 8-tuumaisia, mitä siihen oltiin laittamassa. Siinä on yksi Suomen suurimmista rupisammakkoviljelmistä niissä. Okei. Montuissa. Selvä. Lisää, siellä on niitä 10-tuumaisia on siellä, niin saattaa olla, että ne on ollut tavallaan ajatus tehdä niitä lisää sinne. Joo. Selvä. Sitten toi Nuutti joutui lähteä jo seuraavaan sessioon johonkin, mutta Nuutti Koskinen hän on tämä Öörön Residenssin toiminnanjohtaja, mä hyppään vähän seuraavaan asiaan näköjään, niin hän vain jätti tänne chattiin viesti, että tulee, siellä on 5 vuotta nyt ollut toimintaa, eli ympäri vuoden jotain, yksi tai kaksi taiteilijaa majoittuneena sinne Eteläkärjen kasarmialueelle ja tehneet erilaisia asioita. Niin nyt tulee 5-vuotisjuhlanäyttely. 30 teosta laitetaan eri puolille saarta tyhjiin rakennuksiin, se tiedoksi. Ja sitten kiitokset vielä Mikolle ja sitten Niina. Lyhykäisesti, nyt sulla aika meni vähän lyhkäiseksi, mutta jotakin. Joo, mä olen tosi nopea. Kaikilla on varmaan aikataulut nyt vähän tiukilla. Niin terve kaikille. Niina Liski Tirkkonen täältä aurinkoiselta Öörön linnakesaarelta teitä tervehtii. Ja mä kertaan vielä nämä meidän palvelut ja vähän tilannetta. Saareltahan löytyy matkailijoille tällä hetkellä 80-paikkainen vierasvenesatama. Meillä on 2 ravintolaa, Rantabistro sataman läheisyydessä ja ravintola 12 tuumaa. Rantabistro on avoinna vähän ilmojen mukaan toukokuun viikonloppu ja sitten kesäkuusta sinne elokuun loppuun. Ja ravintola 12 tuumaa palvelee läpi vuoden. Viime vuonna saatiin valmiiksi satamakonttori rantasaunaa vastapäätä
jossa on saaren tällainen infopiste ja reception ja sitten kauppapuoti. Se on myöskin kesäkauden käytössä ja sitten nämä palvelut siitä satamakonttorista siirtyy tuolle 12 tuuman ravintolalle, paras sesonki sitten hiljenee. Saarellahan on 3 saunaa, on paritalosauna matkailijoille, varusmiessauna matkailijoille sekä rantasauna. Ensi kesänä otetaan käyttöön myös tuo rivitalosauna, se oli viime kesänä jo myös henkilökunnalle sitten sesonkiaikana ja varmaan kun me sitä hieman kunnostetaan vielä lisää, niin telttailijat leirintäalueen matkailijat vois käyttää sitä myöskin rivitalosaunaa. Majoitustahan täällä kaiken kaikkiaan löytyy erilaisissa rakennuksissa maksimissaan 150 hengelle, joka on iso määrä ihmisiä. Leirintäalueita, niitä on 2. Ja me järjestämme opastuksia matkailijoille joka päivä kesäkuusta tuonne elokuun loppuun. Täällä on 60 pyörää, jota vuokrataan, tai taitaa olla enemmänkin. Meillä on pyöriä, kajakkeja, suplautoja vuokralla asiakkaille. Ja tämä toiminta on todellakin viime vuodesta alkaen, niin toimii läpi vuoden. Meitä on 6-7 ympärivuotista asukasta läpi vuoden, ja tämä auttaa palvelemaan tietysti sitten asiakkaita yhtä lailla hiljaisena ajankohtana, kun täällä asuu jo valmiiksi henkilökuntaa. Parhaimpana aikana henkilökuntaa sesonkina meillä on noin 35 henkeä, ja voitte vaan kuvitella, että tämä asettaa tietysti pienet paineet majoitukselle, kun niin omalle henkilökunnalle kuin sitten matkailijoille pitäisi saada maksimaalinen määrä majoitusta. Tuo viime vuosi sujui covid-tilanteesta huolimatta, voisiko sanoa kuitenkin hyvin. Me saatiin tällaisia yksittäisiä matkailijoita vieraaksi paljon, että kävijöitä oli semmoinen vajaa 22-25 000, ja tavoite tälle kaudelle on 30 000 matkailijaa. Viime vuonnahan ryhmät ja yritykset puuttu lähes kokonaan, ja hyvä esimerkki onkin, että yhtäkin 60 hengen ryhmää on tällä hetkellä siirretty viime vuodesta 4 kertaa, kiitos covidin, niin nyt kun tämä tässä toivottavasti tilanne jossain vaiheessa vähän rauhoittuu, niin kun saadaan ryhmät ja yritykset jälleen asiakkaiksi, niin tämä henkilömäärä tai asiakasmäärä täällä vielä kasvaa aika paljon. Hieman haasteellista on ollut tehdä suunnitelmia, mitään tällaisia Örön tilaisuuksia tai musiikkitapahtumia, yhtään mitään, kun kaikki tietää, että kokoontumisrajoitukset on voimassa, ja kun näitä tilanteita on joutunut ihan viikoittain, kuukausittain, koko ajan muuttamaan, niin nyt ei ainakaan tälle kesälle, että mennään tällä samalla upealla sabluunalla, mikä tässä on ollutkin. Tämä saari ei kaipaa mitään kummempia sirkushuveja, tai ei yhtään mitään sirkushuveja, niin mennään tällä samalla, ja sitten katsotaan kesälle 2022 sitten jotain mahdollista tapahtumaa, niin tämmöisen Örön tyylisen tapahtuman tai mahdollisesti pienen pop-up-museon ja muun muodossa, mutta ne on sitten todella 2022 kesällä vasta ajateltaessa olevia ohjelmanumeroita. Voi sanoa, että viime vuoshan lähti tosi nopeasti liikenteeseen, tehtävää oli paljon ja todella toi covid ei helpottanut asiaa, mutta me saatiin tosi hienoa asiakaspalautetta kesän osalta ja todella tuonne tammikuulle saakka, jolloin oli tilaisuuksia ja ihana yllätys oli, kun me saatiin kunniamaininta vuoden vierasvenesatamakilpailussa. Eli asiakkaatkin on kuitenkin huomannut tämän meidän kovan työn täällä, mikä ilahdutti mieltä vallan paljon. Meillä on liikennöinti, hän tulee Wilsonin toimesta, alkaa joka päivä kesäkuusta alkaen
Eli Wilson ajaa joka päivä, nyt se on ajanut huhti, toukokuuta, viikonloppuja ja sitten heinäkuussa iloksemme niin ollaan tehty Bonmarinin kanssa, erään aluksen kanssa liikennöintisopimus, ja he ajaa myöskin heinäkuussa niin, että me voidaan tarjota matkailijoille parhaimmillaan 3 Kaasneisista lähtevää vuoroa, eli saadaan tavallaan toi yksi kipukynnys, mikä on just toi liikennöinti, niin saadaan heinäkuulle nyt ainakin sitten sujumaan niin, että matkailijat pääsee tänne paremmin. Toimintaa siis meillä on läpi vuoden, ja me kehitetään nimenomaan talvi- ja sesongin ulkopuolista toimintaa ja myöskin sitten liikennöintiä, että niitä asiakkaita tänne saadaan ja että matkailijat pääsee nauttimaan tuosta kauden ulkopuolisesta ajasta. Viime vuonna joulun ja uuden vuoden tapahtumat niin oli tosi hienoja. Asiakkaat nautti valtavasti päästessään talvisaaristosta nauttimaan, ja todella viimeinen vene oli 2. tammikuuta, niin meidän kausi kesti tammikuulle saakka, eli ei mitenkään huono sekään. Mutta että loppuvuodesta kanssa tulossa Mörk-Örö-festivaalia ja sitten myös meidän perinteeksi tuleva saaristojoulu ja hiljaisuuden uusi vuosi. Mutta tässä tiivistetysti meidän terveiset, odotamme innokkaasti asiakkaita. Nyt vappuna jo meidät yllätettiin yli 30 veneellä, ja suunta näyttää aika positiiviselta. Varmasti noin tulevat viikonloput, jos kelit hieman hellii. Kiitos. Kiitos, Niina. Minulla on chatissa ollut tarkennusta vähän noihin teottelupaikkoihin, eli se kutosen, siellä on toinen tämmöinen ryhmille varattu telttailualue kutosen kasarin kupeessa, että siellä on, mutta se on vain ryhmille, eli joka mies käytössä on se kaikkien tuntema saaren keskellä rivarin yhteydessä oleva alue. Sitten on tuo Jaakko laittanut noista, tuo tuleteko on hyvä, vakava aihe, ja siihen pyritään nyt jotakin, ei ehkä grillipaikkoja ei tule sinne, mutta vähän sitä ohjeistusta pyritään parantamaan, mutta tulentekoa ei siellä tulla niin suosittelemaan. Joo, hyvä. Hei, nyt mulla on kova yritys, että selvittäisi 2 tunnilla Örön perehdyttämisestä, mutta näyttää siltä, että se on niin hieno saari, että tarinaa löytyy ja astraa löytyy niin paljon, niin riippumatot ei ole kielletty, joku ihmettelee riippumattoja. Teottelualueella voi riippumattot laittaa. Se oli Raisan kommentti, tervehdys. Joo. Mä katsoin vaan tuolta Örön sivuilta niin sitä majoituskohtaa ja sitä tekstiä, niin täällä lukee näin, että tentsille sekä retkeilymajoittuminen kautta kiinnittyminen puussa riippuen saarella ei ole sallittua. Tähän mä kiinnitin huomiota. Siis mä ymmärrän tämän tentsille asian, se on niin kuin telttailua siis sillä lailla, mutta ihan noin vaan, tuli vaan nyt tämmöinen, ei tämä ole mulle nyt just mikään akuutti asia, mutta halusin vaan tuohon tarkennusta, että joo, jos sinne joku niin, tulee. Näytyy Niina tuosta vielä keskustella, mutta kyllä joka mies käytössä niin kuin riippumatta on telttailualueella sallittu. Ne on siinä lyhyen aikaa 1 tai 2 yötä sitten pois. Jes. Hei, minä kiitän kaikkia ja mä suljen tämän tallennuksen. Tästä tuli nyt taas pitkään, että mä yritän keksiä jonkun keinon, millä tätä saataisiin jaettua. Se voi olla haastavaa, mutta yritän keksiä joku keino. Kiitos kaikille luennoitsijoille, kiitos kaikille kuulijoille ja oikein hyvää päivänjatkoa ja oikein hyvää kevättä kaikille. Kiitos. Kiitos. Kiitos.
Kiitos ja hyvää kesää itse kullekin. Kiitoksia. Kiitos kaikki.